Ennen kuin aloitamme, minulla on sinulle pieni pyyntö. Yritän juuri nyt saavuttaa ensimmäiset 1-0 tilaajaani. Tämä on minulle erittäin tärkeä virstanpylväs. Paina siis ystävällisesti tilaa painiketta. Sinulle se on vain yksi klikkaus, mutta minulle se on valtava motivaatio jatkaa uusien videoiden tekemistä. Suuret kiitokset teille kaikille. Saapui vanhan matkalaukun ja kuluneen olkalaukun kanssa, eikä edessä odottanut koti, vaan unohduksen muotokuva. Seinät olivat lohkeilleet, piha täynnä heinää ja aita kumossa, kuin olisi luovuttanut kaiken suojelun. Koko kylä piti häntä järjettömänä. 55-vuotias leski, joka käytti miehensä jättämät vähät rahat ostaakseen maanpalasen, jota kukaan muu ei halunnut. Mutta Lourdes ei paennut piiloutuakseen, hän pakeni elääkseen viimein. Ja juuri siksi, ettei hänellä ollut enää mitään menetettävää, hän työnsi sen ruostuneen portin auki ja päätti jäädä. Käyttäkää nyt tilaisuus kommentoida tähän alle, mistä katsotte tätä videota. Kirjoittakaa kaupunkinne ja maanne. Rakastamme tietää, että kertomuksemme tavoittavat niin monia erilaisia kolkkia. Ja jos pidätte näistä tarinoista, antakaa meille tykkäys ja tilatkaa kanava, jotta ette jää paitsi tulevista tarinoista. Vanhoina aikoina syrjäisissä kylissä tämänkaltaiset kertomukset toistuivat hiekkateiden ja unohdettujen jokien varsilla. Lourdes oli 55-vuotias, kun hän hautasi Osvaldon. 33 avioliittovuotta, 33 vuotta jaettuina samassa sängyssä, samassa pöydässä, samassa hiljaisuudessa, joka ajan myötä oli muuttunut tavaksi. Osvaldo ei ollut paha mies. Hän oli vain hiljainen mies. Sellainen, joita maaseudun elämä kasvattaa kasapäin, jotka työskentelevät auringon noususta auringon laskuun ja pitävät kaiken sisällään, kunnes keho ei enää kestä. Sairaus tuli ilman varoitusta, veressä oleva heikkous, jota kaupungin lääkärit eivät osanneet selittää kunnolla, ja alle 4 kuukaudessa se vei miehen, jonka Lourdes tunsi vielä lettipäisenä tyttönä. Hän jäi yksin taloon, joka yhtäkkiä tuntui liian suurelta omien askeltensa kaikujen tehdessä seuraa, ja Osvaldon tuoksu yhä tarttuneena lakanoihin, joita hän ei voinut vaihtaa. Surua tuskin oli vielä jäähtynyt, kun Osvaldon suku ilmestyi. Gerardo, vanhempi veli, oli ensimmäinen, joka koputti oveen yhä tummissa vaatteissa, sellaisella tavalla kuin oli jo laskenut laskelmat päässään. Hän toi mukanaan kälynsä Hildan ja 2 veljenpoikaa, jotka Lourdes tunsi tuskin ulkonäöltä. He istuivat olohuoneeseen kuin talo olisi jo heidän, ja alkoivat puhua perinnöstä, jaosta, arvoista, sellaisella kylmyydellä, että Lourdes tunsi karvaan maun nousevan kurkkuunsa. Gerardo sanoi, että talo pitäisi myydä, että säästöjen rahat piti jakaa kaikkien veljien kesken, että Lourdes voisi mennä asumaan pieneen huoneeseen Hildan talon perälle, ettei vaivaisi, ettei jäisi yksin sillä iällä. Hän puhui kuin Lourdes olisi vanha huonekalu, joka piti säilyttää jossain nurkassa. Lourdes kuunteli kaiken hiljaa, kuten oli aina tehnyt koko elämänsä, mutta sisällään jotain, mikä oli nukkunut pitkään, alkoi herätä. Se ei ollut rohkeutta, se oli jotain syvempää. Se oli varmuus siitä, että jos hän ei tekisi mitään, nuo ihmiset nielisivät sen vähän, mitä Osvaldo oli jättänyt, ja hän viettäisi loppupäivänsä riippuen ihmisten armosta, jotka eivät koskaan häntä rakastaneet. Todella, Gerardo kohteli häntä aina kuin vierasta, yksinkertaista naista, jolla oli onni mennä naimisiin hänen veljensä kanssa. Hilda heitti huolenpitoa naamioituja kommentteja, jotka leikkasivat syvemmälle kuin terävä veitsi, ja veljenpojat eivät vaivautuneet edes teeskentelemään, katsoivat jokaista talon nurkkaa laskien, kuinka paljon jokainen esine, jokainen kattotiili oli arvokas. Virallinen jako kesti viikkoja. Gerardo painosti, uhkaili menemällä oikeuteen, sanoen, ettei Lourdesilla ollut kykyä hallinnoida mitään yksin. Mutta laki oli selvä, ja kaupungin notaari, oikeudenmukainen mies nimeltä Pereira, varmisti, että Lourdes sai sen, mikä hänelle kuului oikeuden mukaan. Se ei ollut omaisuutta, mutta se oli tarpeeksi naiselle, joka ei koskaan tarvinnut paljoa, ja juuri sillä rahalla, joka oli tallennettu laukkuun, kuuman varmuuden tunne rinnassaan siitä, että hänen täytyi kadota sieltä,
Ennen kuin Gerardo löytäisi toisen tavan viedä häneltä loput, Lourdes teki päätöksen, jota kukaan ei odottanut, ei itsekään. Hän näki ilmoituksen sattumalta keltaisella paperilla, joka oli liimattu notaarin seinään, käsinkirjoitettuna tärisevällä käsialalla. Rancho myytävänä, niin ja niin monta hehtaaria, talo pystyssä, vettä maalla. Hinta oli niin alhainen, että se tuntui virheeltä. Ja kun hän kysyi Don Pereiralta, tämä selitti kärsivällisesti. Entinen omistaja, vanha mies nimeltä Fermiin, oli kuollut ilman lapsia. Sukulaiset, jotka ilmestyivät, olivat vieneet kaiken helposti arvokkaan, hyvät työkalut, nopeasti myytävän vasikan, radion ja jättäneet loput ajan armoille. Kukaan ei halunnut sitä maata, koska se vaati liikaa työtä niiltä, jotka eivät halunneet hikoilla. Pereira katsoi Lourdesia sekoituksella huolta ja kunnioitusta, sanoen, että paikka oli vaikeassa kunnossa, että se tarvitsi paljon käsipareja, jotta siitä saisi taas jotain aikaan. Lourdes kuunteli eikä kysynyt kahdesti, sanoi vain haluavansa nähdä sen omin silmin. Hän otti kuljetuksen lähimpään kylään, yhteen niistä pienistä maaseutukylistä, jotka näyttävät pysähtyneen ajassa, jossa on hiekkateitä, korkealla mäen päällä oleva kalkittu kirkko ja hiljaisuus, jonka rikkoi vain kuuma tuuli, joka kulki matalien siniruutuisten talojen välissä. Rancho oli noin 30 minuutin kävelymatkan päässä, hiekkatietä pitkin. Etäisyys oli sopiva päiväretkeen ilman kiirettä. Lourdes jatkoi kävellen, laukku olallaan ja aurinko piiskasi hänen niskaansa armotta. Maisema avautui kuiviksi niityiksi, joilla täällä ja siellä kohosi kiertyneitä puita, halkeillut maaperä, jossa sade ei ollut satanut viikkoihin, ja taivas oli niin syvän sininen, että se tuntui painavan maata. Kun hän näki ranchon, aurinko oli jo laskemassa ja maalasi kaiken raskaaksi kullaksi, melkein juhlalliseksi, kuin valo olisi valmistellut näyttämön tarkoituksella. Ensimmäisenä hän näki kaatuneen aidan, postit kyljellään, kuin väsyneet sotilaat olisivat antautuneet. Sitten pihan, jonka rikkaruohot olivat vallanneet niin tiheästi, että ne melkein piilottivat kivipolun, jonka joku oli kauan sitten järjestänyt huolella ja tarkkuudella. Ja siellä kaukana, heinän ja hiljaisuuden keskellä, talo. Se oli yksinkertainen, mutta vankka adobe ja tiilirakennus, jonka edessä oli pylväiden tukema kuisti, jotka aika oli kallistanut. Seinät olivat menettäneet lähes kaiken värinsä. Jäljellä oli vain tahroja siitä, mitä joskus oli ollut valkoista. Ja ikkunat olivat auki, suu auki, ilman lasia, ilman mitään, vain pimeitä aukkoja, jotka näyttivät katsovan Lourdesia uteliaasti. Hän seisoi siinä jonkin aikaa, jota ei osannut mitata, pitäen laukkua kahdella kädellä, jalat tukevasti kuivalla maalla, katsellen kaikkea enemmän kuin silmillään. Hiljaisuus oli niin suuri, että hän kuuli oman sydämensä lyövän rinnassaan. Ei ollut lintuja laulamassa, ei ollut muuta kuin tuuli, joka kulki kuivan heinän yli ja kaukainen veden juoksun ääni jostain, missä hän ei vielä tiennyt missä. Ja siellä, siinä valtavassa ilta-auringon hiljaisuudessa, Lourdes tunsi jotain, mitä ei odottanut tuntevansa. Hän ei tuntenut pelkoa, hän tunsi rauhaa. Rauhaa, joka oli sekoittunut väsymykseen, kivulias reunoiltaan, mutta rauhaa, kuin se hylätty paikka olisi ymmärtänyt, mitä hän kantoi sisällään, kuin molemmat, hän ja Rancho, olisivat jääneet maailman sivuun ja nyt katsoivat toisiaan ensimmäistä kertaa tunnistuksen vallassa, joka jakoi saman haavan. Hän palasi kylään ennen pimeää ja seuraavana päivänä allekirjoitti paperit notaarissa. Paikallinen notaari, pieni mies paksulasisilla laseilla nimeltä Teodoro, katsoi häntä lasiensa yli ja kysyi. Oliko hän varma, tiesikö hän, mihin oli ryhtymässä, että hylätty maa ei antanut anteeksi niille, jotka tulivat valmistautumattomina. Lourdes sanoi olevansa varma, rauhallisella äänellä, kuin olisi käynyt läpi pahempia asioita kuin korkea heinä ja lohkeilevat seinät. Hän allekirjoitti vakaalla käsialalla ja käytti melkein kaiken perintönsä ostoon. Jäljelle jäi vähän, juuri tarpeeksi ostamaan välttämättömyydet. Riisiä, papuja, jauhoja, kahvia, tulitikkuja, öljyä, saippuaa, pakettipaksuja kynttilöitä ja 1 litra öljyä. Hän järjesti kaiken laukkuun 3 vaateparinsa kanssa, hammasharjan, saippuan ja Osvaldon muotokuvan,
jota hän säilytti lompakossaan. Muutto oli seuraavana päivänä, jos sitä voi edes muuttoa kutsua, kun yksi nainen kantaa matkalaukkua ja 2 pussia tarvikkeita hiekkatietä pitkin. Hän saapui rancholle auringon paistaessa samanlaisena kultana kuin edellisenä päivänä, kuin valo olisi säästänyt sen värin erityisesti hänelle. Hän työnsi sen, mitä portista oli jäljellä, ja se vinkui pitkällä, väsyneen puun narisevalla äänellä, ja käveli pihan poikki, astellen varovasti rikkaruohoja, katsoen kaikkea nyt omistajan silmin. Tämä oli hänen, ei Gerardoin, ei Osvaldon suvun, ei kenenkään muun maailmassa, hänen ostettuna rahalla, joka oli hänen oikeudenmukaisesti, allekirjoituksella, joka oli hänen päätöksellä, jonka vain hänellä oli rohkeutta tehdä. Ja jos Jumala katsoi, hän tiesi, että tämä ei ollut hulluutta, se oli uskoa. Ainoa usko, joka hänelle oli jäljellä, usko itseensä, usko siihen, että oli vielä aikaa elää elämää, joka olisi todella hänen. Hän astui taloon työntäen etuovea, joka vastusti ennen kuin antautui turvonneen puun kuivalla narahduksella. Sisältä tuleva tuoksu oli kosteutta, märkää maata, vuosia ja vuosia kerääntynyttä yksinäisyyttä kuin pölyä nurkissa. Ilta-auringon valo tuli avoimista ikkunoista ja piirsi kultaisia suorakulmioita karkealle sementtilattialle, täynnä halkeamia ja tummia tahroja, jotka näyttivät kartoilta paikoista, joita ei ollut olemassa. Sitten. Olohuoneessa oli vanhojen huonekalujen jäänteitä, raskas, puoliksi vinossa oleva puupöytä, selkänojattomat tuolit pinottuna nurkkaan, kaappi, jonka ovi roikkui yhdestä saranasta. Keittiössä oli puuliesi, joka näytti yhä tukevalta, nokitahrojen ja hämähäkin verkkojen peitossa, mutta vankka. 2 huonetta avautui käytävään ja oveton kylpyhuone täydensi talon, ja lattialla lepäsi halki oleva posliiniallas kuin unohdettu museokappale. Lourdes laski laukun olohuoneen lattialle ja seisoi siinä hengittäen sitä raskasta hylättyä ilmaa, kuunnellen hiljaisuutta, kuin sillä olisi jotain sanottavaa. Se ei ollut kaunista, ei mukavaa, ei mitään, mitä järkevä ihminen kutsuisi kodiksi, mutta se oli alku jollekin, mitä hänellä ei ollut koskaan ollut, paikka vain hänelle, ilman että tarvitsi pyytää lupaa, ilman että tarvitsi kiittää, ilman että tarvitsi niellä halua huutaa. Sinä yönä, sen jälkeen kun hän oli lakaissut pienemmän huoneen pihaltaan repimillään oksakimpulla, sen jälkeen kun hän oli ravistellut vanhaa patjaa, jonka löysi rullattuna yhdestä huoneesta, sen jälkeen kun hän oli sytyttänyt puulieden, joka otti 6 yritystä ennen kuin syttyi todella, Lourdes istui keittiön lattialla, kupin mustaa kahvia kanssa ja kuunteli yön tuloa. Sirkat alkoivat hitaasti ja sitten valtasivat kaiken, laulaen kuorossa, joka tuntui ikiaikaiselta kuin maailma. Tuuli tuli ilman lasia olevista ikkunoista, tuoden metsän ja hienosta kasteesta kostuneen maan tuoksua, joka oli alkamassa laskeutua. Hän meni nukkumaan patjalle, joka tuoksui säilytetyltä ajalta. Hän peitti kehonsa ainoalla lakalla, jonka oli tuonut, ja katsoi kosteuden täplittämää kattoa, kun kynttilä paloi hitaasti. Hän ajatteli Osvaldoa ja tunsi kaipuuta, ei avioliittoa, vaan tapaa. Sitä hiljaista läsnäoloa, jota hän ei enää edes huomannut olevan olemassa ennen kuin se oli kadonnut. Hän ajatteli Gerardoa ja tunsi vatsansa puristuvan kylmän raivon tunteesta, mutta työnsi sen syrjään, koska hän ei tuhlaisi energiaa siihen, joka ei sitä ansainnut. Ja hän ajatteli itseään, Lourdesia, naista, joka oli ollut koko elämänsä, ja naista, joka ehkä vielä saattoi olla. Ensimmäistä kertaa kuukausiin, siitä asti kun Osvaldo sairastui, siitä asti kun hänen perheensä alkoi pyöriä kuin raadonsyöjäkyykyt, joiden silmät olivat kiinnittyneet raatoon, Lourdes ei tuntenut sitä painoa, joka oli painanut hänen rintaansa joka ilta ennen nukahtamista. Tunsi väsymystä, koko ruumiin vaativan huudon. Tunsi yksinäisyyden hiipivän talon nurkkiin tuulen mukana. Mutta pelko, se mykkäpelko, joka oli ollut hänen mukanaan hautajaisten päivästä lähtien, oli jäänyt taakse, eksynyt hiekkatielle, kaiken sen mukana, mitä hän ei enää halunnut kantaa. Ja ennen nukahtamistaan, sirkan laulun täyttäessä jokaisen hiljaisuuden, Lourdes mumisi hiljaa, että jos Jumala oli asettanut tuon mökin hänen tielleen, niin siihen oli syy,
ja hän aikoi selvittää sen, vaikka se veisi koko loppuelämän. Lord heräsi koko ruumiin jäykkyyteen, kuin olisi nukkunut kiven päällä. Selkä protestoi jokaisella liikkeellä. Käsivarret tuntuivat raskaammilta kuin lyijyjä sormissa oli rakkoja edellisen päivän ruohon lakaisemisesta ja oksien katkaisemisesta. Aamunvalo tunkeutui lasittomasta ikkunasta ja toi mukanaan lämmön, joka jo varhain ilmoitti itsestään tässä armottoman auringon maassa. Hän istui patjan reunalla, katsellen omia käsiään, jotka olivat aina olleet ompeluun, hienoon lankaan, pikkutarkkaan tikkiin, ja jotka nyt joutuisivat oppimaan tarttumaan sadoniin, macheteen, vasaraan, asioihin, jotka eivät olleet 55 elinvuoden aikana koskaan olleet hänen työtään. Hän hengitti syvään, nousi ja meni tekemään kahvia puuliesiön ääreen. Sillä kahvi oli ainoa, mikä antoi rohkeutta, kun kaikki muu puuttui. Ensimmäiset päivät olivat hiljaista sotaa urdeksen ja hylkäämisen välillä. Hän aloitti talosta, yksi huone kerrallaan, kuin joku ompelisi monimutkaista vaatekappaletta ja tekisi tikkiä toisensa perään, kiirehtimättä loppuun. Hän lakkasi salia, poistaen maakerroksia, kuivia lehtiä, kipsin palasia, jotka olivat pudonneet seinistä, lintujen pesien jäänteitä, jotka olivat pesiytyneet katon nurkkiin. Hän hankasi betonilattiaa vedellä ja saippualla, kunnes paksut tahrat olivat poissa ja käsivarret paloivat väsymyksestä. Hän puhdisti puulieden tuhkalla ja hiekalla, poistaen nokikertymän, joka peitti tiilet. Hän avasi savupiipun tukoksen pitkällä rautalangalla, jonka hän löysi talon takaa, ja pesi jokaisen vanhan astian, jonka hän löysi keittiön kaapista, erotellen ne, jotka olivat vielä käyttökelpoisia, niistä, jotka olivat jo pelkkää romua. Pelkästään salin ja keittiön saattaminen tilaan, jota saattoi kutsua kunnolliseksi, kesti 3 päivää. Ja 3. päivän lopussa, kun hän pysähtyi katsomaan tulosta ilta-auringon valossa, joka tunkeutui ikkunasta, Lourdes tunsi jotain puristavan rintaansa. Se ei ollut surua, se oli ylpeyttä, pientä ja väsynyttä, mutta ylpeyttä. Tontti oli kokonaan uusi haaste. Rikkaruohot olivat vallanneet kaiken, kuin ne olisivat paikan todellisia omistajia, ja Lourdes olisi tullut kuin tunkeilija. Hän aloitti vanhalla machetella, jonka hän löysi takaseinää vasten nojaamasta. Terä oli puoliksi tylsä, mutta leikkasi silti, jos siihen pani voimaa. Hän leikkasi ruohoa aamuisin, ennen kuin aurinko alkoi polttaa, ja iltapäivällä hän poltti kuivat kasat tontin nurkassa, varoen antamasta tulen levitä rajojen yli. Työ oli ruumiille musertavaa. Jokainen tunti macheten varressa jätti kipuja, jotka nousivat ranteesta olkapäähän ja laskeutuivat takaisin kuin sähkövirta. Käden rakkulat puhkesivat ja muuttuivat paksuiksi känsiksi. Käsivarsien iho paloi auringossa, hilseili ja paloi uudelleen, ja selkä oli öisin niin kipeä, että Lourdesin oli nukuttava kyljellään käpertyneenä kestääkseen seuraavaan päivään. Mutta hän ei pysähtynyt. Jokainen leikattu ruohomillimetri oli millimetri enemmän puhdasta maata, joka oli hänen. Jokainen palava kuivan heinän kasa oli pieni voitto aikaa vastaan, joka oli yrittänyt niellä koko paikan. Toisella viikolla, kun hän puhdisti sivutonttia, Lourdes löysi jotain, joka muutti hänen näkemystään mökistä. Talon takana, korkeimman ja tiheimmän kasvillisuuden peitossa, oli puinen ovi, lukittu vanhalla rautalukolla, jonka ruoste oli melkein syönyt. Se oli lisähuone, eräänlainen varasto tai työhuone, jota Lourdes ei ollut huomannut ensimmäisellä vierailullaan kiinteistöön, koska kasvillisuus peitti talon sen puolen kokonaan. Hän yritti murtaa lukkoa käsillään, sitten kivellä, mutta rauta kesti iästään huolimatta. Hän painoi asian mieleensä vastaamattomana kysymyksenä ja jatkoi päivän töitä, mutta ei voinut lakata ajattelemaan tuota suljettua ovea ja sitä, mitä sen takana oli piilossa kaikki nämä hylkäämisen vuodet. Vastaus tuli odottamatta. Lourdes puhdisti vanhan lipaston laatikoita suuressa huoneessa, poistaen homeisia rättejä, vanhoja papereita ja hämähäkinseittäjä, kun hänen sormensa koskettivat jotain kovaa ja kylmää viimeisen laatikon pohjalla. Se oli pieni rautainen avain, sidottu mekat palaan, piilotettuna sanomalehden alla, joka hajosi kosketettaessa.
Lourdes piti avainta kämmenellään kuin salaista aarretta, ja hänen sydämensä alkoi syödä tavalla, jonka tuntee, kun tietää olevansa löytämässä jotain tärkeää. Hän meni suljetun oven luo. Hän työnsi avaimen lukkoon käsillään, jotka tärisivät ahdistuksesta, ja tunsi mekanismin pyörivän raskaasti, mutta tottelevaisesti, kuin se olisi odottanut vuosia joku tulemaan avaamaan. Huone oli pienempi kuin hän oli kuvitellut, puristetun makuuhuoneen kokoinen, korkealla pienellä ikkunalla, josta virtasi heikko, pölyä täynnä oleva valonsäde. Seinässä oli puinen pöytä, palmujakkarat, jonka istuin oli painunut kasaan, karkea hylly taulukoista, jotka nojasivat tiiliin, ja pöydällä ruosteinen peltilaatikko ja kasa mekatilla sidottuja vanhoja muistikirjoja. Lourdes astui sisään hitaasti, melkein kunnioittavasti, tuntien astuvansa paikkaan, joka säilytti enemmän kuin esineitä. Tuoksu oli vanhaa paperia ja makeaa kosteutta, sitä varastoituneen ajan hajua, jolla tuntuu olevan oma painonsa. Hän avasi ensin peltilaatikon ja löysi asiakirjoja mökistä, vanhoja papereita, siemenostokuiteja, sadonkorjuumuistiinpanoja, joiden päiväykset ulottuivat vuosikymmenten taakse. Kaikki Fermin Baptistin nimellä, vanhan miehen, joka oli asunut siellä ennen kuolemaansa, ilman että kukaan olisi jatkanut hänen aloittamaansa. Sitten hän avasi muistikirjat, ja siellä Lourdes tunsi silmiensä kirvelevän. Fermin kirjoitti epäsiistillä, mutta huolellisella käsialalla. Sellaisella, jonka oli oppinut myöhään ja joka ei koskaan menettänyt kunnioitusta kirjoitettua sanaa kohtaan. Ensimmäisessä muistikirjassa hän kirjasi kaiken maasta. Mihin kylvää papuja, missä maa oli parasta maniokille, mikä palsta sai eniten auringonpaistetta aamulla, missä vesi virtasi maan alla sadekaudella. Siinä oli käsin piirrettyjä piirroksia, yksinkertaisia karttoja tontista nuolineen ja nimineen, jotka merkitsivät vain sille, joka tunsi paikan jokaisen neliötuuman. Toisessa muistikirjassa muistiinpanot olivat henkilökohtaisempia. Fermin kertoi vaimostaan, joka oli kuollut nuorena, lapsista, joita ei koskaan tullut, yksinäisyydestä, joka oli ollut hänen kumppaninsa koko elämän ajan. Hän kertoi aamuista, jolloin hän heräsi haluttomana nousemaan, mutta nousi silti, koska maa ei odota kenenkään surua. Ja viimeisen muistikirjan pohjalla, löysällä, huolellisesti taitetulla sivulla, Lourdes löysi muistilapun, joka sai kyyneleet putoamaan heti. Fermin oli kirjoittanut tärisevämmällä käsialalla, todennäköisesti jo sairaana. Sanat, jotka Lourdes luki ääneen pölyisen huoneen hiljaisuudessa. Hän sanoi, että jos joku joskus löytäisi tämän muistikirjan, käyttäisi sitä, mitä siinä oli kirjoitettuna, että se maa oli hyvä, ja kiitti sitä, joka oli kärsivällinen sen kanssa, että hän ei ollut onnistunut saamaan valmiiksi unelmaansa, mutta että joku sen tekisi, koska maa ei anna periksi sille, joka ei anna periksi sille. Lourdes laittoi muistilapun lompakkoonsa Osvaldon valokuvan viereen ja vei muistikirjat taloon. Hän luki ne sivu sivulta tarkasti seuraavina päivinä, tutkien Ferminin karttoja, ymmärtäen tonttia jonkun silmien kautta, joka oli rakastanut sitä maata vuosikymmeniä. Ja se, mikä oli ollut hylätty mökki, alkoi saada merkitystä. Se ei ollut vain likainen ja unohdettu maa-alue. Se oli miehen epätäydellinen unelma, joka oli kuollut yksin, odottaen jonkun tulevan saattamaan loppuun sen, minkä hänellä ei ollut aikaa tehdä. Ja Lourdes tunsi tuon kauniin vastuun painon laskeutuvan harteilleen kuin viitta. Se ei ollut taakka, se oli tarkoitus. Ja jos Jumala oli yhdistänyt Ferminin tarinan hänen tarinaansa, jos hän oli antanut tuon muistilapun selviytyä vuosista tavoittaakseen hänen kätensä juuri oikealla hetkellä, silloin oli merkki siitä, että hän oli oikeassa paikassa. Ensimmäinen kyläläinen, joka ilmestyi mökille, oli rouva Carmen, noin 65-vuotias nainen, laiha ja vahva kuin meskiittijuuri, kädet kuin elämää nähneeltä ja silmät kuin kaiken nähneeltä, mutta silti kykenevä ihmettelemään jotain. Hän tuli tiistai-aamuna tuoden maissileipää, käärittynä keittiöpyyhkeeseen, ja uteliaisuutta, jota hän ei edes yrittänyt piilottaa. Hän sanoi kuulleensa kylässä, että ulkopuolinen nainen oli ostanut Ferminin mökin ja asui siellä yksin, ja hänen oli nähtävä se omin silmin uskoakseen. Lourdes otti hänet vastaan uudelleen lämmitetyllä kahvilla
ja he istuivat siivoamallaan ja lakatulla kuistilla, katsellen tonttia, jota Lourdes vähitellen hallitsi. Rouva Carmen katsoi kaikkea hiljaisella tarkkuudella ja nyökkäsi sitten hyväksyvästi, mikä oli enemmän kuin mikään puhuttu lause. Hän sanoi vain, että Lourdes työskenteli hyvin, että talossa oli jo ihmisen kasvot ja että jos hän tarvitsi jotain, hän vain lähettäisi viestin tytön kanssa, joka asui hänen luonaan. Tuo tyttö oli Rita, noin 12-vuotias lapsi, rouva Carmenin lapsenlapsi, toisen tyttären kautta, joka oli mennyt kaupunkiin ja jättänyt lapsen isoäitinsä kasvatettavaksi. Lord näki Ritan ensimmäisen kerran vasta seuraavalla viikolla, eikä läheltä, vaan kaukaa, vakoilemassa aidan lähellä olevan pensaan takaa. Lourdes kitki penkkiä, jonka Fermiin oli muistikirjassa merkinnyt hyväksi vihanneksille, hikisenä ja maanpeitossa kyynärpäihin asti. Kun hän tunsi tulevansa tarkkailuksi, hän kääntyi ja näki tytön suuret, uteliaat silmät loistavan lehtien välissä, kuin valpas luonnoneläin, joka ei vielä ole päättänyt, juokseeko vai jääkö. Lourdes teeskenteli, ettei nähnyt häntä, ettei säikäyttäisi häntä, ja jatkoi työtään. Mutta seuraavina päivinä Rita ilmestyi aina, joka kerta hieman lähemmäksi, kuin pieni lintu, joka lähestyy hitaasti, kun huomaa, ettei kukaan heitä kiveä. Rouva Carmen oli myös se, joka kertoi Lourdesille Antenorista. Hän sanoi, että hän oli puuseppä, leski noin 4 vuotta sitten, hiljainen mies, jolla oli suuret kädet, joka teki mitä tahansa puulla eikä vaatinut kohtuuttomasti keneltäkään. Hän asui yksin talon lähellä kylän sisäänkäyntiä ja hyväksyi työtä palvelua vastaan, kun asiakkaalla ei ollut rahaa maksaa heti. Lourdes tarvitsi apua aidassa, ikkunoissa, joissa ei ollut enää karmeja, takaportaiden ovessa, joka ei sulkeutunut kunnolla, 100 asiassa, joita hän ei yksin pystyisi tekemään, vaikka hänellä olisi kaiken maailman itsepäisyys. Hän vastusti avun pyytämistä, koska oli elänyt koko elämänsä velkaa ihmisille, jotka sitten veloittivat kalliisti muilla tavoilla. Mutta rouva Carmen vaati yksinkertaisella viisaudella, joka tuntee ylpeyden ja tietää, että apu on hyvää tiettyyn pisteeseen asti ja sen jälkeen se on haitaksi. Antencendor ilmestyi keskiviikkoiltana kävellen hiekkatielle, työkalureppu olkapäällään ja pitkällä askeleella, kuin hän olisi tuntenut tien ajattelematta. Hän oli noin 50, vuotias mies, pitkä ja laiha, harteet leveät elämän ja työn vuoksi. Tummat hiukset alkoivat harmaantua ohimoilta ja valtavat kädet paksut sormet näyttivät siltä, kuin ne olisi tehty vasaran tarttumista syntymästä asti. Hänellä oli vakava ilme, joka saattoi sekoittua kovuuteen, jos ei kiinnittänyt huomiota. Mutta silmät olivat hiljaisen ystävällisyyden ilmaisemat, jonka Lourdes huomasi heti. Hän kulki tilan halki arvioiden kaikkea ammattilaisen katseella, joka näkee, mitä on tehtävä, ennen kuin kukaan ehtii pyytää. Hän kokeili seiniä, työnsi karmeja, katsoi käytävän kattopalkkeja, liikutti ovien saranoita. Sitten hän palasi Lourdesin luo, joka odotti, ja sanoi lyhyin sanoin, että kaikki voitiin korjata, että rakenne oli hyvä, että Fermiin oli rakentanut hyvin ja että se, minkä aika oli turmellut, kädet korjasivat. Lourdes oli rehellinen alusta alkaen. Hän sanoi, että hänellä oli vähän rahaa, että melkein kaikki oli mennyt tilan ostoon ja varastoihin, eikä hän tiennyt milloin hän voisi maksaa. Hän kysyi, hyväksyisikö hän maksun osissa vähän kerrallaan, sitä mukaan kuin hän myisi kylvämänsä. Antenor vaikeni hetkeksi katsoen puhdasta pihaa, kohopenkkejä, joita hän oli jo alkanut valmistella, maaperää, joka otti muotoaan niiden käsien alla, jotka eivät olleet kirvesmiehen käsiä, mutta jotka eivät pelänneet työtä. Sitten hän sanoi hyväksyvänsä, että hän voisi maksaa, kun hän pystyisi, ja että hän aloittaisi seuraavalla viikolla kiireellisimmästä. Hän ei tehnyt seremonioita, ei naamioitua hyväntekeväisyyttä. Se oli yksinkertaisesti keskustelu 2 ihmisen välillä, jotka ymmärsivät työn ja annetun sanan arvon. Hän lähti kävelemään samaa tietä, samalla pitkällä askeleella, ja Lourdes jäi seisomaan käytävälle katsellen hänen poistuvan, tuntien, että jotain tuon tilan yksinäisyydessä oli muuttanut painoaan.
Se ei ollut enää vain hän vastaan maailma, ja se teki eron, jota sanat eivät edes pystyneet nimeämään. Seuraavalla viikolla, kun Antenor alkoi työstää aitaa ja ikkunoita, Lourdes omistautui sille, mitä Fermin oli kutsunut muistikirjassaan kultainen tontti, maa-alue talon takana, joka muistiinpanojen mukaan sai aamuauringon ja iltapäivän varjon ja jolla oli tumma ja pehmeä maaperä, joka oli täydellinen vihanneksille. Hän seurasi muistikirjan ohjeita, kuin ne olisivat pyhää kirjoitusta. Hän kaivoi penkkejä hänen ilmoittamiensa mittojen mukaan. Hän sekoitti maaperää kuivattuun lantaan, jota hän löysi siitä, mikä oli joskus ollut karjapiha, ja kylvi ensimmäiset siemenet, jotka hän osti kylän kaupasta viimeisillä säästöillään: korianteria, ruohosipulia, salaattia, tomaattia ja chiliä. Hän kasteli vettä, jota hän kantoi ämpärissä purosta, joka virtasi tontin rajalla edestakaisin 3 kertaa päivässä. Ämpäri painoi hänen käsiään, vesi roiskui hänen jaloilleen joka askeleella, aurinko piiskasi armotta. Se oli työtä sille, jolla ei ollut vaihtoehtoa. Joko teet tai et syö. Ja maa vastasi, ei heti, koska hyvä maa tietää, että kiire ei sovi vahvaan juureen. Mutta 3. viikolla, kun Lourdes jo ajatteli, että siemenet olivat kuolleet hukkumalla liiallisen toivon alle, joka niihin oli laskettu, ilmestyivät ensimmäiset versot, pienet vihreät pisteet, jotka puhkaisivat tumman maan ikään kuin pyytäen lupaa olla olemassa. Lourdes näki nuo pienet lehdet eräänä aamuna auringossa ja jäi kyykkyyn niin pitkäksi aikaa, että hänen polvensa protestoivat, kun hän yritti nousta. Sormet lähellä versoja koskematta niitä, peläten vahingoittavansa niitä hellästi, jota hän ei käyttänyt mihinkään muuhun elämässään. Ne olivat vain korianterin ja ruohosipulin lehtiä, yksinkertaisia asioita, jotka itävät missä tahansa. Mutta Lourdesille sillä hetkellä ne olivat konkreettinen todiste siitä, että tämä tila ei ollut kuollut, että hän ei ollut hullu, että päätös käyttää kaikki, mitä hänellä oli, ostaakseen palan maata, jonka maailma oli unohtanut. Ei ollut epätoivoa, se oli ollut uskoa. Ja maa vastasi tähän uskoon ainoalla kielellä, jonka se tunsi. Elämää puhkeamassa maasta, vihreää syntymässä tyhjästä, tulevaisuutta työntämässä siemenen kuorta ylöspäin, kuin joku työntäisi arkun kantta. Ja hän sanoo, että ei ole vielä aika antautua. Päivät kuluivat ja tila muuttui hiljaa, kuin sairas, joka paranee ilman kiirettä. Eli aita seisoi tukevasti uusien tolppien varassa, jotka Antenor oli lyönyt maahan tarkkuudella, kuin hän olisi tehnyt sitä 30 vuotta. Ikkunat saivat yksinkertaiset puukarmit, jotka avautuivat ja sulkeutuivat hyvin, ja takaportti vaihdettiin uuteen, jonka Antenor oli tehnyt puusepän verstaassaan, joka tuoksui tuoreelle sahanpurulle. Lourdes kuunteli vasaran ja sahan ääntä päivän aikana, ja tuo ääni muuttui jälleen rakennuksen musiikiksi. Siitä tuli seuraa päivinä, jolloin hiljaisuus painoi vielä. Antenor oli vähäpuheinen mies. Hän työskenteli keskittyneesti ja hiljaa, mutta lounasaikaan hän hyväksyi Lourdesin tarjoaman lautasen rauhallisella kohteliaisuudella. Ja he söivät istuen käytävällä katsellen pihaa, ilman velvollisuutta täyttää jokaista hiljaisuutta puheella. Ja noissa jaetuissa hiljaisuuksissa Lourdes alkoi huomata, että Antenor kantoi myös vanhaa menetystä rinnassaan. Kipua, jonka hän oli oppinut kesyttämään käsien työllä, aivan kuten hän oli oppimassa kesyttämään omansa maan työllä. Doña Carmenin lapsenlapsi Rita ei enää kurkinut kaukaa. Hän oli saapunut aidalle eräänä päivänä, sitten käytävälle, ja jossain vaiheessa hän ilmestyi pihaan auttamaan Lourdesia kantamaan vesiämpäreitä pyytämättä. Hän oli vähänauruinen ja tarkkaavainen lapsi, sellainen lapsi, jota maaseutu kasvattaa enemmän hiljaisuudella kuin sanalla, joka tarkkailee kaikkea suurilla silmillään ja säästää kysymykset niitä varten, kun hän on valmis. Lourdes ei pakottanut keskustelua, hän vain antoi tytön saapua omassa ajassaan, kuten hän oli tehnyt kaiken muunkin tässä tilassa. Ja vähitellen Rita muuttui pysyväksi läsnäoloksi, ilmestyi aikaisin auttamaan puutarhassa, palasi iltapäivällä kantamaan vettä, jäi kunnes aurinko laski ja Doña Carmen käski kutsua hänet. Tytölle mieltyi kuunnella Lourdesia kertomassa Ferminin muistikirjoista, siitä,
mitä kukin penkki tuotti parhaiten kasvien nimistä, jotka olivat itämässä. Ja Lourdesista oli miellyttävää, että hänellä oli joku, jolle kertoa, joku, joka katsoi häntä ei sääliä tai tuomiota, vaan sillä puhtaalla ihailulla, jonka vain lapsi voi tuntea. Puutarha kasvoi hieman joka päivä, ja Lourdes pystyi jo näkemään sen muodon, mitä siitä tulisi. Korianteripenkit olivat vihreitä ja tuoksuvia. Ruohosipuli kasvoi vahvana riveissä, jotka Fermin olisi hyväksynyt. Salaatti muodosti jo pieniä ja kauniita pensaita, joita Lourdes kasteli kuin lastenhoitaja. Tomaatti ja chili etenivät hitaammin, mutta ne jo näyttivät vahvoja lehtiä ja lupausta hedelmistä. Ja kun puutarha kasvoi, Lourdes kasvoi mukana tavoilla, jotka hän itse huomasi vain pysähtyessään katsomaan. Keho, joka oli aina ollut ompelutyölle omistautunut, oli vahvistumassa, käsivarsissa lihaksia, joita hän ei tiennyt voivansa omistaa 55-vuotiaana, ja kovettuneet kädet tarttuivat kuokkaan sellaisella lujuudella, joka olisi viikkoja sitten tuntunut mahdottomalta. Aurinkopolttama kasvoilla oli pisamia ja ilmejuonteita, jotka eivät olleet vanhuuden merkkejä, vaan tuulen ja työn merkkejä, ja elämän, jota vihdoin elettiin avoimella taivaalla. Ja silmissä, kun hän katsoi itseään kylpyhuoneen halkaistussa peilissä, oli jotain erilaista. Se ei ollut enää tyhjää katsetta naiselta, joka oli menettänyt aviomiehensä ja suuntansa. Se oli katse henkilöltä, joka heräsi joka päivä tietäen, mihin. Ensimmäisen kerran, kun Lourdes meni kylän torille tuomaan sitä, mitä maa oli antanut, hän heräsi ennen auringonnousua. Hän korjasi kaiken ahdistuksen vapisevilla käsillä, valiten parhaat salaattipensaat, vihreimmät ja tuoksuvimmat korianterikimput, juuri oikeaan mittaan leikatun ruohosipulin. Hän järjesti kaiken puhtaalla liinalla vuorattuun koriin, jonka Doña Carmen oli lainannut, ja käveli kylään korin painon kanssa käsissään ja suuremman painon rinnassaan. Pelko siitä, ettei kukaan ostaisi, että kaikki tämä olisi arvotonta, että brutaalien viikkojen työ päättyisi hiljaiseen nöyryytykseen ihmisten edessä, jotka jo pitivät häntä hulluna. Hän pystytti pienen kojun torin kulmaan, järjesti vihannekset huolella, kuin hän tietäisi, että esillepano on puolet arvosta, ja odotti. Ihmiset kulkivat ohi, katsoivat, jotkut jopa pysähtyivät haistamaan korianteria, mutta jatkoivat matkaansa ostamatta mitään. Lourdes seisoi siinä auringon noustessa ja sydämen laskeutuessa, tuntien turhautumisen puristavan kurkkua kuin näkymätön käsi. Doña Carmen pelasti sen ensimmäisen aamun. Hän saapui tukevilla askelilla ja vahvalla äänellä, jonka koko tori kuuli, sanoen, että tämä salaatti oli kaunis, kuin hän ei olisi nähnyt pitkään aikaan, että hän veisi 4 pensasta, ja että ne, jotka eivät ostaisi, katuisivat, kun se loppuisi. Sitten tuli Rita tuoden naapurin, joka vei korianteria ja ruohosipulia. Ja hiljaa, kuin joki, joka alkaa pienestä virrasta ja levenee, muut ihmiset saapuivat, maistelivat, ostivat. Aamun lopussa Lourdes oli myynyt melkein kaiken ja palasi tilalle rahaa taskussaan, joka ei ollut paljon. Mutta se oli hänen, otettu maasta omilla käsillään, ja se sai nuo kolikot painamaan enemmän kuin kulta. Hän laski rahat istuen käytävällä, erotteli sen, mikä meni varastoihin, sen, mikä meni uusiin siemeniin, ja sen, mitä hän säilytti kangaspussissa vaatekaapissa, maksaakseen Antenorille vähän kerrallaan, joka oli vähän, melkein ei mitään työn määrään nähden, mutta se oli alku jostain, mitä Lourdes ei ollut koskaan elämässään omistanut rahaa, jonka hän oli itse ansainnut ilman aviomiehen riippuvuutta, ilman kenenkään riippuvuutta. Seuraavat viikot toivat rutiinin, jonka Lourdes otti vastaan kuin rukouksen. Hän heräsi auringon kanssa, hoiti puutarhaa, kasteli, kitki, korjasi sen, mikä oli kypsää. Hän kävi torilla joka viikko, ja joka kerta hän myi enemmän, koska kylän naiset olivat huomanneet, että Lourdesin vihannekset olivat tuoreita, kauniita ja hyvin hoidettuja. Rahaa tuli hitaasti ja tasaisesti, kuin kevyt sade, joka ei tee ääntä, mutta kostuttaa maan sisäpuolelta. Lourdes maksoi ensimmäisen osan Antenorille, joka hyväksyi sen ilman seremonioita ja sanoi vain, että ei ollut kiirettä. Hän osti siemeniä, kylvi lisää penkkejä,
laajensi puutarhaa Ferminin piirtämien karttojen mukaan muistikirjoissa, ja maa vastasi jokaiseen hoitoon henkilökohtaiselta tuntuvalla anteliaisuudella, kuin maaperä olisi kiitollinen siitä, että vihdoin joku kiinnitti siihen jälleen huomiota. Juuri tässä kasvavan toivon ajassa Lourdes näki Bonanzan ensimmäistä kertaa. Hän oli palaamassa markkinoilta ereänä lauantai-iltapäivänä, kävelemässä hiekkatietä pitkin tihjen korin ja vesineen kehon kanssa, kun hän pisähti lepeämään lähelle niittiä, joka kuului Don Nestorille, paikalliselle karjankasvattajalle, joka kasvatti vain muutamaa nautaa enemmän tavan vuoksi kuin liiketoimintana. Ja siellä erillään muista tyytyväisinä märehtivistä lehmistä oli kanelinvärinen lehmä, jolla oli suuret, kosteat silmät, joka seisoi lähellä aitaa, katsoen Lourdesia tavalla, joka ei ollut tavallisen eläimen katsetta. Se oli kiinteä, rauhallinen, melkein inhimillinen katse, kuin lehmä olisi yrittänyt sanoa jotain, mitä sen suu ei antanut sen sanoa. Lourdes pysähtyi katsomaan sitä takaisin, tietämättä tarkkaan, miksi hän ei voinut kääntää katsettaan, ja tunsi oudon tunteen rinnassaan, jonka hän ymmärtäisi vasta myöhemmin. Se oli tunnistaminen. Tuo tunne löytää vertaisensa, missä kukaan ei odota löytävänsä. Hän kysyi lehmästä kylän kaupassa, ja Don Tertuliano, kaupan omistaja, joka tiesi kaikesta ja kaikista, selitti, että tämä lehmä oli ollut Ferminin. Se oli ainoa, jota kasvatettiin kesyksi kuin koiraa, se antoi hyvää maitoa, eikä koskaan aiheuttanut ongelmia. Kun Fermin kuoli, Don Nestor piti sen, koska kukaan muu ei sitä halunnut, mutta lehmä ei liittynyt muihin. Se pysyi aina yhdessä nurkassa yksin, lähellä tietä antavaa aitaa, kuin se odottaisi jotakuta, joka ei koskaan saapunut. Lourdes kuuli tämän ja tunsi sydämensä puristuvan, koska hän ymmärsi, mitä oli odottaa jotakuta, joka ei palaa, ja hän teki päätöksen siinä samassa, miettimättä kahdesti. Halusin ostaa sen lehmän heti, kun saisimme rahat, sillä jos Bonanza, nimi, jonka Lourdes oli jo sille antanut, oli Ferminin, silloin se kuului tähän tilukseen yhtä paljon kuin maa ja seinät. Häneltä kesti vielä 3 markkinaviikkoa kerätä tarpeeksi. Don Nestor ei pitänyt lehmestä paljoa. Hän sanoi sen olevan jo vanha, eikä sen ylläpitäminen ollut sen arvoista. Ja kun Lourdes tarjosi sen, mitä hänellä oli, hän hyväksyi sen tinkimättä, luultavasti helpottuneena päästessään eroon eläimestä, joka ei tuottanut voittoa. Lourdes meni hakemaan Bonanzaa kävellen, vetäen sitä narusta sellaisella kärsivällisyydellä, joka yllätti hänetkin itsensä, sillä lehmä käveli omaan tahtiinsa, hitaasti ja varmasti, ikään kuin se olisi jo tiennyt tien takaisin. Ja kun he saapuivat tilukselle ja Lourdes avasi aidan portin, jonka Antenor oli korjannut, Bonanza astui tiluksen alueelle ja teki jotain, mitä Lourdes ei koskaan unohtaisi. Se pysähtyi keskelle pihaa, nosti päänsä ja katsoi hitaasti ympärilleen, kuin joku tunnistaisi vanhan paikan, ja sitten päästi matalan ja pitkän ammunnan, joka kuulosti helpotukselta, ikään kuin se sanoisi palanneensa kotiin. Lourdes jäi seisomaan katsellen kohtausta, silmät täynnä vettä ja lämpimällä varmuudella rinnassaan, että asiat olivat järjestyneet järjestykseen, joka ei ollut hänen, vaan jonkin suuremman, jonkin, mitä hänen ei tarvinnut ymmärtää luottaakseen. Bonanza asettui taloksi, ikään kuin se ei olisi koskaan lähtenytkään. Se laidunsi takapellolla, jossa Lourdes oli antanut ruohon kasvaa tarkoituksella. Se antoi maitoa joka aamu, vähän mutta hyvää, kermaista ja makeaa, sellaista, jota vain luonnonlaitumella elävä lehmä antaa. Ja Lourdes oppi valmistamaan juustoa Doña Carmenilta, joka tuli viettämään koko iltapäivän opettaen hänelle prosessia sellaisella kärsivällisyydellä, jolla opetetaan tytärtä. Yksinkertaista tuorejuustoa, juoksutteella valmistettua, jota Lourdes alkoi myydä torilla vihannesten rinnalla ja josta tuli hitti kylän naisten keskuudessa, koska siinä oli huolella ja ajalla tehtyjen asioiden maku. Raha alkoi parantua ja Lourdes pystyi ostamaan maalia talon julkisivun maalaamiseen, puhtaan valkoista, joka loisti iltapäivän auringossa, kuin elämän julistus, joka oli tehty nähtäväksi kenelle tahansa kaukaa. Hän osti kukkien taimia, jotka hän istutti etupihan kukkapenkkeihin, samettikukkia ja neilikoita, jotka puhkesivat niin kirkkaissa väreissä,
että ne näyttivät syttyneiltä. Talo sai ikkunoihinsa verhot, jotka Lourdes oli itse tehnyt halpatuotteella, jota hän oli kirjontanut öisin samalla ompelutaidolla, joka hänellä aina oli ollut. Ja hylätyn haju, joka oli toivottanut Lourdesin tervetulleeksi ensimmäisenä päivänä, alkoi korvautua vastakeitetyn kahvin, kypsyvän juuston, kostean maan ja kukkien tuoksulla, jotka sinnikkäästi halusivat olla kauniita jopa tällä kovalla maaperällä. Antenor ilmestyi edelleen, mutta ei enää vain töiden takia. Hän jäi käytävälle pidemmäksi aikaa työn päätyttyä. Hän hyväksyi Lourdesin tarjoaman kahvin luonnollisemmin. Hän kertoi lyhyitä tarinoita kylän elämästä sillä matalalla ja harkitulla äänellä, joka punnitsee jokaisen sanan ennen sen lausumista. Ja Lourdes oppi vähitellen, kysymättä liikaa, että hän oli leski, jonka vaimo oli nimeltään Alzira, joka oli kuollut voimakkaaseen kuumeeseen, jota kaupungin lääkkeet eivät olleet pystyneet parantamaan, että hän oli viettänyt 2 vuotta puhumatta kenellekään. Sulkeutuneena työpajaan tekemään huonekaluja, joita kukaan ei ollut tilannut, koska se oli ainoa tapa, jolla hän tiesi, ettei ajatellut, ja että Doña Carmen oli se, joka oli vetänyt hänet pois siitä kuopasta, ilmestymällä työpajaan maissileivän kanssa ja sinnikkyydellä, joka ei hyväksy nähdä ihmisten vajoavan ilman käden ojentamista. Lourdes kuunteli kaikkea sillä kunnioituksella, joka tietää menetyksen painon eikä tehnyt kommenttia. Koska joskus paras asia, mitä joku voi tarjota, on sen hiljaisuus, joka ymmärtää ilman selitystä. Uutinen siitä, että Lourdes menestyi Ferminin tilalla, levisi hitaasti pölyteitä pitkin ja maaseudun keskustelujen säikeitä pitkin, kunnes se saavutti paikan, jonne hän ei halunnut sen saapuvan. Gerardo sai tietää. Hän sai tietää, että käly, jota hän oli kohdellut kuin kuollutta painoa, oli jaloillaan maalattu talo, tuottava puutarha, maitoa antava lehmä, myi torilla, maksoi laskunsa ja eli elämää, joka ei ollut kenellekään velkaa. Ja Gerardo oli mies, joka ei sietänyt nähdä naisen menestyvän, kun hän oli ajatellut, että tämän piti epäonnistua. Hän oli viettänyt koko elämänsä uskoen, että Lourdes oli heikko olento, joka oli olemassa vain siksi, että Osvaldo piti häntä yllä, ja ajatus siitä, että hän ei vain selviytynyt, vaan kasvoi ilman hänen perhettään, oli henkilökohtainen loukkaus, jota hän ei voinut jättää huomiotta. Ensimmäinen kirje saapui postissa, kirjoitettuna kaupungissa palkatun juristin käsialalla. Siinä sanottiin, että tilan ostoa kyseenalaistettiin laillisesti, että jakoprosessissa oli epäsäännöllisyyksiä, että Lourdes oli käyttänyt rahaa, joka kuului perheen omaisuuteen ennen muodollista jakoa. Lourdes luki kirjeen istuen käytävällä kädet täristen, ei pelosta, vaan raivosta. Vanha raivo, joka oli peräisin vuosien hiljaisesta halveksinnan nielemisestä, vuosikymmenten kohtelemisesta vähempänä kuin hän oli. Hän laittoi kirjeen laatikkoon ja jatkoi päivän työtä, koska puutarha ei odottaisi perheriitoja eikä maa ymmärtänyt juristeja. Mutta Gerardo ei ollut mies, joka lähettäisi kirjeen ja odottaisi vastausta. 2 viikkoa myöhemmin hän ilmestyi henkilökohtaisesti, saapuen kylään lainatulla autolla joltakulta tuttavalta, juristi vierellään ja Hilda takapenkillä tyytyväisyyden ilme kasvoillaan, joka oli huonosti piilotettu. He löysivät Lourdesin torilta myymässä viikon vihanneksia. Ja Gerardo lähestyi sillä hymyllä, jonka Lourdes tunsi hyvin, voittajaksi julistautuneen hymyllä, joka vain näyttelee ennen voiton kuittaamista. Hän sanoi kovalla äänellä, jotta kaikki kuulivat, että se tila oli ostettu rahalla, joka ei ollut hänen, että jako ei ollut valmis, että hän todistaisi lain edessä, että Lourdes oli toiminut vilpillisesti ja että tuomari pakottaisi hänet palauttamaan kaiken. Lourdes tunsi maailman supistuvan ympärillään, torin ihmiset katsoivat, raskas hiljaisuus muodostui ja hänen oli tartuttava myyntipöytään, jotta hänen jalkansa eivät tärähtäisi tuon miehen edessä. Hän vastasi niin lujalla äänellä, kuin pystyi rinnastaan löytämään, sanoen, että rahat olivat hänen oikeudellaan, että notaari Pereira oli se, josta taannut, että osto oli laillinen ja että Gerardo saattoi tuoda kenet halusi, hän ei lähtisi tältä maalta. Gerardo punastui, koska hän ei odottanut vastarintaa. Hän odotti samaa hiljaista ja alistuvaa Lourdesia, jonka hän tunsi.
Juristi veti häntä käsivarresta ja he lähtivät molemmat luvaten, että he hoitaisivat asian oikeussalissa. Mutta ennen lähtöään Gerardo kääntyi ja sanoi jotain, joka vihloi syvälle. Hän sanoi, että Osvaldo olisi hävennyt nähdä, mitä hän teki, että hän häpäisi veljensä muiston, tuhlaten perheen rahat maan kuoppaan maailman laidalla. Ja nuo sanat satuttivat enemmän kuin Lourdes antoi ymmärtää, koska Osvaldo oli ainoa hänen perheestään, joka ei koskaan saanut häntä tuntemaan itseään pieneksi. Ja hänen nimensä käyttäminen aseena oli julmuutta, johon vain Gerardo olisi kykenevä. Sinä yönä Lourdes ei nukkunut. Hän istui pimeässä käytävällä, kuunnellen krikettejä ja tuulta, Osvaldon muotokuva kädessään, yrittäen muistaa hänen kasvonsa ilman, että kipu häiritsi. Ja hän ajatteli, että ehkä Gerardo oli oikeassa, ehkä hän oli väärässä, ehkä hän oli tehnyt hulluuden, ehkä olisi ollut parempi pysyä hiljaa siinä nurkassa, johon elämä oli hänet määrännyt. Mutta kun ajatus tuli, sen mukana tuli muisto Osvaldosta viikkoa ennen kuolemaansa, puristaen hänen kättään sellaisella voimalla, jota hänen ruumiillaan ei enää ollut, ja sanoen hänelle hiljaa, että hän oli vahvempi kuin tiesi, että hän tarvitsi vain mahdollisuuden todistaa sen. Ja Lourdes laittoi muotokuvan takaisin lompakkoonsa ja pyyhki silmänsä kämmenselällään, koska hän ei itkisi Gerardolle. Hän itkisi Osvaldolle, kyllä, kun hän halusi, ja niin kauan kuin hän tarvitsi, mutta Gerardolle ei. Hän ei ansainnut hänen kyyneleitään. Seuraavat päivät toivat uhanpainon työnpainon lisäksi. Lourdes piti kiinni rutiinista, koska pysähtyminen oli kuolemista, ja kun kädet muokkasivat maata ja ruumis oli kiireinen tilantehtävien parissa, pää palasi ja tuli takaisin lakimiehen kirjeessä, yrittäen laskea, oliko Gerardolla todella oikeudellista perustetta viedä häneltä hänen omaisuuttaan. Doña Carmen huomasi, että jokin oli vialla, kun hän näki Lourdesin tavallista hiljaisempana, syvine silmänalusineen ja huulillaan tärinästä, joka paljasti huonosti nukutut yöt. Hän painosti, kunnes Lourdes kertoi kaiken, ja kun hän kuuli, hänen ilmeensä oli sellainen suuttumus, että se näytti pystyvän kaatamaan seinän. Hän sanoi, että Gerardo oli pieni mies, jolla oli suuri kunnianhimo, että hän tunsi sellaisia ihmisiä enemmän kuin tarpeeksi, ja että Lourdesin ei pitäisi kohdata sitä yksin. Hän aikoi puhua Don Teodoron, notaarin kanssa, joka ymmärsi lakia ja pystyi neuvomaan paremmin kuin mikään huolestunut naapuri. Don Teodoro otti Lourdesin vastaan notaarin virastossa vakavalla huomiolla ja pyysi näkemään kaikki asiakirjat, ostokirjan, Persiran antaman jakokuitin kaupungista, Gerardo juristin kirjeen. Hän tutki kaiken silmillä, jotka lukevat pientä printtiä ammatikseen ja kutsumuksekseen, ja sitten otti lasinsa pois ja pyyhki ne nenäliinalla hitaalla eleellä, jonka Lourdes jo tunnisti tärkeän uutisen esinäytöksenä. Hän sanoi, että osto oli laillinen, että käytetty raha oli Lourdesin laillista osuutta jaosta, että mitään epäsäännöllisyyttä ei ollut ja että Gerardin uhka oli painostusta, joka oli tottunut uhkailemaan ja luuli sen toimivan kaikilla. Mutta hän myös varoitti, että Gerardo saattoi viedä asian oikeussaleihin, vaikka hänellä ei olisikaan oikeutta, koska joskus riittää, että on rahaa asianajajalle, jotta valheesta tulee vaatimus, ja että Lourdesin piti valmistautua siihen mahdollisuuteen. Samalla kun Gerardin uhka leijui kuin tumma pilvi kuumana päivänä, tilalla alkoi tapahtua outoja asioita. Eräänä aamuna Lourdes löysi takaidan kaatuneena, Antenorin huolella naulaamat tolpat revittyinä ja heitettyinä syrjään, ikään kuin joku olisi tarkoituksella käyttänyt voimaa. Bonanza oli vapaana laiduntamassa tiellä ja Lourdesilta kesti yli tunnin saada se takaisin. Viikkoa myöhemmin osa puutarhasta oli tallottu, salaatti ja tomaattipenkit tuhottu painavien saappaiden jäljistä, joita mikään eläin ei jättäisi. Ja eräänä torstai-iltana joku heitti maata ja kiviä ojaan tarkassa kohdassa, jossa Lourdes keräsi vettä likaten lähteen ja pakottaen hänet kävelemään lähes kaksinkertaisen matkan löytääkseen puhdasta vettä. Ne eivät olleet sattumia, ne olivat laskelmoituja hyökkäyksiä. Tehty väsyttämään, lannistamaan, saamaan Lourdes antautumaan ilman todisteita siitä, kuka oli tekijä.
Lourdes rakensi uudelleen jokaisen asian, jonka hän oli tuhonnut, pystytti aidan uudelleen, tällä kertaa vahvistaen sen langalla, jonka Antenor toi ilman veloitusta. Hän kylvi uudelleen tallatut penkit, työskennellen auringossa hiljaisella raivolla, joka oli vahvempi kuin väsymys. Hän puhdisti lähteen omin käsin, poistaen kiven kerrallaan vedestä, kunnes se virtasi taas puhtaana, ja jokaisen sabotaasin korjaamisen myötä, jokaisen tuhon korjaamisen myötä, Lourdes tunsi, että hänestä tuli kovempi, juurtuneempi tähän maahan, ikään kuin vastustamisen teko itsessään olisi ollut eräänlainen lannoite, joka sai hänet kasvamaan vahvemmaksi. Antenor raivostui nähdessään tuhot ja halusi mennä vaatimaan selitystä kylästä, mutta Lourdes pyysi häntä olemaan menemättä. Ei siksi, että hän pelkäsi, vaan siksi, että hän ei antaisi Gerardolle tyydytystä nähdä, että hän oli onnistunut ärsyttämään jotakuta muuta kuin häntä itseään. Kylän ihmiset alkoivat huomata, mitä oli tapahtumassa. Doña Carmen puhui muiden naisten kanssa, jotka kertoivat aviomiehilleen, jotka puhuivat keskenään kaupan ja kapakan kulmilla, ja vähitellen muodostui kollektiivinen suuttumus, aluksi hiljainen, kuin hiillos, joka pysyy sisältä punaisena. Mutta liekki ei näkynyt, vaan se kasvoi jokaisen kiertävän tarinan myötä leskestä, jota vainotti halu elää rauhassa maalla, jonka hän oli ostanut omalla hiellään. Rita ilmestyi joka päivä aikaisemmin ja jäi myöhemmin, ikään kuin haluaisi suojella Lourdesia sellaisen läsnäololla, joka ei vielä ollut taisteluikään, mutta oli jo tarpeeksi suuri välittämään. Ja Lourdes, vaikka pelko koputtikin joka ilta oven takana yhdessä Tuulen kanssa, kieltäytyi perääntymästä. Hän oli tullut sinne matkalaukun ja päätöksen kanssa, eikä kukaan, ei Gerardo, ei 100 asianajajaa, ei koko maailma saisi häntä luopumaan siitä, minkä Jumala oli asettanut hänen tielleen. Oli eräänä keskiviikkoiltana, kun Lourdes oli pellon perällä kitkemässä puutarhaa, että Gerardo palasi. Tällä kertaa hän ei tullut yksin. Hän toi asianajajan, Hildan ja 2 miestä, joita Lourdes ei tuntenut, mutta joilla oli sellaisten ilme, jotka tottelevat käskyjä rahasta. He tulivat portista pyytämättä lupaa ja kävelivät piha-alueella, kuin se olisi heidän omansa. Kaupunkikengät astuivat maahan, jonka Lourdes oli puhdistanut omin käsin. Silmät arvioivat jokaista parannusta, kuin he olisivat laskeneet, kuinka paljon he voisivat ottaa. Gerardo pysähtyi pihan keskelle ja sanoi tulleensa viimeisen kerran, että asianajaja veisi kanteen oikeuteen seuraavalla viikolla vaatien kaupan mitätöintiä, ja että jos Lourdes olisi järkevä, hän hyväksyisi poistumisen hyvissä väleissä, koska huonoissa väleissä olisi pahempi kaikille, varsinkin hänelle. Lourdes laskeutui puutarhasta lapio kädessään ja käveli Gerardon luokse askelin, jotka eivät vapiselleet, ja silmin, jotka eivät kääntyneet pois. Hiki valui hänen likaisilta kasvoiltaan, ja työpuku oli tahriintunut vihreäksi ja mudaksi, mutta hän ei ollut koskaan näyttänyt niin kokonaiselta tuon miehen edessä. Hän pysähtyi 2 askeleen päähän hänestä ja sanoi, ettei hän lähtisi, että maa oli hänen, että laki oli hänen puolellaan, ja että hän voisi tuoda kenet haluaa. Hän olisi siellä istutettuna kuin juuret, jotka hän oli istuttanut tähän maahan. Gerardo menetti maltinsa, astui askeleen häntä kohti sormi osoittaen ja matalalla äänellä sanoen, että hän ei ollut kukaan, että hän oli vanha ja yksinäinen nainen, että hän ei kestäisi todellisen oikeudenkäynnin painoa, että hän murskaisi hänet oikeudessa ja ottaisi maan myydäkseen sen sille, joka maksaisi sen arvon. Juuri silloin Antenor ilmestyi. Hän oli tulossa polkua pitkin työkalureppu olallaan ja nähdessään kohtauksen pihalla pudotti kaiken maahan ja astui portista sisään nopein askelin. Hän pysähtyi Lourdesin viereen sanomatta sanaakaan, vain seisoi siinä leveät hartiat ja suuret kädet nyrkissä sivuilla. Ja aivan hänen takanaan tuli rouva Carmen, joka oli varmasti tullut vierailulle ja löysi itsensä riidan keskeltä. Ja sitten Rita tuli juosten silmät suurentuneena huolesta. Ja muutamassa minuutissa, ikään kuin koko kylä olisi aistinut, että jotain oli tekeillä, ihmisiä tuli lisää. Don Tertuliano kaupasta. 2 naista, jotka ostivat Lourdesilta vihanneksia joka viikko, naapuri, joka asui alempana polulla, kaikki pysähtyivät portille tai tulivat pihalle, muodostaen läsnäolon,
joka oli vahvempi kuin mikään sana. Gerardo katsoi ympärilleen, ja ensimmäistä kertaa Lourdes näki hänen kasvoillaan jotain, mitä hän ei ollut koskaan ennen nähnyt. Pelkoa, ei fyysistä pelkoa, vaan pelkoa siitä, joka tajuaa, että hän on menettänyt tilanteen hallinnan, että ihmiset, joiden hän uskoi olevan merkityksettömiä, olivat siellä seisomassa, sanoen puhumatta, ettei hän sallisi sitä rankaisematta. Asianajaja veti Gerardoa käsivarresta mutisten jotain lähtemisestä, jotain siitä, ettei hän aiheuttaisi skandaalia todistajien edessä. Ja Gerardo vapautui väkivaltaisesti, mutta perääntyi. Ennen lähtöään hän katsoi Lourdesia sellaisella keskittyneellä vihalla, että se näytti myrkyltä ja sanoi, että se ei ollut ohi, että hän saisi kutsun ja että mikään rancheropallo ei muuttaisi sitä, mitä oikeus päättäisi. Jos toivot, että Lourdes onnistuu suojelemaan sitä, mitä hän on rakentanut niin suurella hiellä, jätä meille tykkäyksesi nyt ja jaa tämä tarina jollekin, joka myös uskoo, että uuden aloittamiseen ei ole koskaan liian myöhäistä. Kun Gerardo ja muut lähtivät, Lourdes tunsi jalkojensa löystyvän ja hänen oli tuettava itseään aitaan, ettei kaatuisi. Rouva Carmen piti häntä toiselta puolelta käsivarresta ja Antenor seisoi lähellä toisella puolella. Ja Rita meni syleilemään Lourdesin vyötäröä niillä lapsen hoikilla käsivarsilla, joilla oli aikuisten voima. Ja siellä, ranchin pihalla, jota koko maailma oli sanonut arvottomaksi. Ihmisten ympäröimänä, jotka olivat valinneet olla siellä, koska halusivat, Lourdes itki. Hän itki pelosta, raivosta, väsymyksestä ja sellaisesta valtavasta kiitollisuudesta, että se sattui rintaan. Koska ensimmäistä kertaa elämässään Lourdes oli ihmisten ympäröimänä, jotka olivat siellä ei velvollisuudesta, ei kiinnostuksesta, ei verisiteistä, jotka pakottavat yhdessäolon ilman hellyyttä, vaan puhtaasta ja yksinkertaisesta päätöksestä. Ja se oli arvokkaampaa kuin mikään notaarin paperi, kuin mikään tuomarin päätös, kuin mikään Gerardo voisi uhata viedä häneltä. Hän voisi viedä maan, jos oikeus olisi riittävän sokea sen sallimaan. Mutta sen, mitä Lourdes oli rakentanut näiden ihmisten välille, sitä kukaan ei veisi häneltä. Ja sinä yönä, sängyssä maatessaan, uupuneena ja silmät turvonneina, Lourdes ei pyytänyt Jumalaa tekemään oikeutta, hän pyysi vain voimaa kestää tuleva. Ja hän nukahti käsi Osvaldon muotokuvan päällä, lompakossa, ikään kuin hän voisi tuntea toiselta puolelta, että hän taisteli eikä lopettaisi. Kutsun saapui eräänä maanantai-aamuna, sen toi hattuinen mies, joka tuli ratsain ja ojensi kirjekuoren Lourdesin käteen sanomatta enempää kuin oli tarpeen. Hän avasi sen heti eteisessä sormillaan, jotka olivat likaiset maasta, koska hän oli juuri kastellut puutarhan, ja luki oikeussalilla käytetyllä kielellä kirjoitetut sanat, joita hän tuskin ymmärsi, mutta jotka painoivat kuin tuomio ennen oikeudenkäyntiä. Gerardo oli jättänyt kanteen vaatien ranchin ostoksen mitätöintiä, väittäen, että Lourdes oli käyttänyt omaisuuden varoja ennen sen virallista jakoa ja että sen vuoksi kauppa oli oikeudellisesti mitätön. Kuulustelu oli määrätty 3 viikon päähän lähimmän kaupungin oikeustalolla tuomarin edessä, jota Lourdes ei ollut koskaan nähnyt ja joka päättäisi, pysyykö maa hänen vai muuttuuko kaikki, mitä hän oli rakentanut viime kuukausina, tuhkaksi miehen käsiin, joka ei koskaan ollut kylvänyt mitään elämässään. Lourdes istui eteisen tuolille ja jäi sinne ajaksi, jota hän ei laskenut, paperi sylissään ja silmät menetettyinä horisonttiin, jossa taivas kohtasi kuivan maan. Bonanza laidunsi rauhallisesti pellon perällä. Etupihan kukat huojuivat lämpimässä tuulessa ja puutarha oli vihreä ja kaunis kuin ei koskaan ennen siitä maasta ollut itänyt. Kaikki tämä voisi päättyä miehen syystä, joka uskoi, että ja asianajaja ostavat oikeuden polkea ketä tahansa, josta hän sattuu pitämään. Hän tunsi halua itkeä, mutta hän ei itkenyt, koska edellisen illan kyyneleet olivat vieneet sen, mitä niiden piti viedä, ja se, mikä oli jäljellä rinnan sisällä, oli jotain kovempaa, hiljaisempaa, enemmän kuin maa hänen jalkojensa alla, joka kesti kuivuutta ja sadetta ja polkemistas, ja pysyi lujana, kun kaikki muu oli poissa.
Don Teodoro luki kutsun notaarilla vakavalla ilmeellä ja selitti sitten Lourdesille, mitä hänen tarvitsi tietää. Gerardon väitteellä ei ollut vankkaa perustaa, koska jako oli tehty ja rekisteröity notaari Pereiran toimesta kaupungissa kaikilla allekirjoitetuilla asiakirjoilla ja arvoilla eroteltuina. Raha, jonka Lourdes käytti ransin ostamiseen, oli hänen osansa, laillinen ja dokumentoitu, eikä ollut mitään epäsäännöllisyyksiä, joita oikeus voisi osoittaa, jos paperit esitettäisiin asianmukaisesti. Hän kuitenkin varoitti, että Gerardolla oli kaupunkilainen asianajaja, ihmisiä, jotka osasivat käyttää lakia painostuskeinona, ja että Lourdes tarvitsisi puolustautua enemmän kuin totuudella. Hän tarvitsisi todistajia, järjestettyjä asiakirjoja ja vahvaa läsnäoloa tuomarin edessä, joka osoittaisi, ettei hän ollut se kykenemätön nainen, jota Gerardo yritti maalata. 3 viikkoa ennen kuulustelua olivat Lourdesin elämän pisimpiä. Hän jatkoi työskentelyä, koska työ oli ainoa asia, joka piti pelon paikoillaan, suljettuna rinnan nurkkaan, jossa se ei häirinnyt käsiä. Puutarha tuotti yhden parhaista sadosta sen jälkeen, kun hän oli aloittanut punaisia ja kiinteitä tomaatteja, suuria chilejä, kurttulehtistä ja vihreää salaat, kuin Lourdes ei koskaan ollut nähnyt siitä maasta itävän. Bonanza antoi maitoa joka aamu säännöllisesti, kuin sellainen, joka täyttää roolinsa ilman, että tarvitsee aplodeja. Ja juusto, jonka Lourdes teki, oli jo kuuluisa torilla, naiset tilasivat viikosta toiseen. Ransilla oli kaunis, elävä, tuottava ja ironia siitä, että kaikki tämä voitiin repiä häneltä juuri silloin, kun se oli parhaimmillaan, oli julmuus, jonka Lourdes tunsi luissaan joka ilta ennen nukahtamista. Rouva Carmen otti järjestelyn ohjat kuin ottaisi sotilasaseman. Hän kävi talosta taloon kylässä ja sen ympäristössä puhuen ihmisille, jotka tunsivat Lourdesin, jotka ostivat häneltä torilla, jotka olivat nähneet ranchin muodonmuutoksen omin silmin. Hän keräsi todistajia, jotka olivat valmiita menemään kuulusteluun ja puhumaan tuomarille siitä, mitä he tiesivät. Don Tertuliano kaupasta, joka oli pahoillaan sen myöntämisestä, mutta joka oli aluksi epäillyt Lourdesia yhtä paljon kuin kukaan muu kylässä, tarjoutui todistamaan, että hän oli rehellinen kauppias, joka maksoi laskunsa ajallaan eikä koskaan pettänyt ketään. 2 naista, jotka ostivat vihanneksia joka viikko, sanoivat menevänsä, koska Lourdesin salaatti oli paras, mitä he olivat maistaneet, ja kukaan ei veisi sitä heiltä taistelematta. Jopa Don Nestor, rancher, joka myi hänelle bonanzaa, lähetti sanan, että hän todistaisi lehmän laillisesta myynnistä ja Lourdesin luonteesta. Antenor ei sanonut paljoa kuulustelusta edeltävinä päivinä. Hän jatkoi ilmestymistä ransilla, korjaten jotain täällä ja vahvistaen jotain siellä hiljaisella läsnäololla, joka oli lohduttavampaa kuin mikään puhe. Mutta eräänä iltapäivänä, 3 päivää ennen kuulustelua, hän lopetti työt aikaisemmin ja istui eteiseen, jossa Lourdes kuori utsaa illalliseksi. Hän pysyi hiljaa hetken, kuten aina ennen kuin sanoi jotain tärkeää, ja sitten puhui hiljaisella ja vakaalla äänellä sanoen, että mitä tahansa oikeudenkäynnissä tapahtuisi, hän ei olisi yksin, että hän olisi siellä, että rouva Carmen olisi siellä, että koko kile olisi siellä ja että jos tuomarilla olisi silmät nähdä totuus, hän näkisi, että Lourdes oli rakentanut tehen ranchille jotain, mitä useimmat ihmiset yrittävät rakentaa koko elämänsä yrittämättä onnistua. Ja sitten hän lisäsi melkein kuin ei olisi suunnitellut sanoa sitä, että hän oli ylpeä tuntevansa hänet, että Alsiran lähdön jälkeen hän oli ajatellut, ettei hän enää löytäisi ketään, joka saisi hänet tuntemaan, että maailma oli vielä elämisen arvoinen ja että Lourdes oli osoittanut hänelle, että hän oli ollut väärässä. Hän ei sanonut enempää, nousi ja lähti pitkillä askelillaan kuin aina. Ja Lourdes jäi sinne yytsä kädessään ja sydän niin täynnä, että se tuskin mahtui rintaan. Kuulustelupäivä valkeni syvän sinisellä, puhtaalla taivaalla, joka näytti tarkoituksella pestyltä. Lourdes puki yllään parhaat vaatteensa, tumman puuvillaisen mekon, jonka hän oli itse ommellut ja silitellyt edellisenä iltana.
Hän keräsi hiuksensa tiukaksi nutturaksi ja laittoi jalkaan kengät, joita hän säilytti erityistilaisuuksiin. Matalapohjaiset mustat kengät, jotka puristivat hieman hänen jalkojaan, jotka olivat tottuneet kävelemään paljain jaloin maassa. Hän vei kaikki järjestetyt asiakirjat pahvikansioon, jonka rouva Carmen oli järjestänyt ostokirjan, jakoa koskevan kuitin, maksutositteet ja Ferminin muistikirjat, joita hän päätti viedä tietämättä hyvin miksi. Ehkä siksi, että hän tunsi tuon tilan historian olevan suurempi kuin mitä notaarin paperit saattoivat kertoa. Oikeudenkäynti pidettiin piirin kirkossa, koska käräjäoikeus oli liian pieni paikaksi kaikille osallistujille. Juuri siellä Lourdes ymmärsi, kuinka suuri tapahtuma oli ollut ilman, että hän oli tajunnut sitä. Kun hän saapui, Doña Carmen toisella puolellaan ja Antenor toisella, kirkko oli jo melkein täynnä. Siellä oli ihmisiä hänen omasta kylästään, ihmisiä lähikylistä, naisia, jotka kävivät kauppaa torilla, miehiä, jotka tunsivat Antenorin ja kunnioittivat hänen sanaansa, kokonaisia perheitä, jotka olivat kuulleet tarinan leskestä, jota Käly vainosi, ja jotka olivat vaivautuneet tulemaan osoittamaan, etteivät hyväksyneet sitä. Rita istui eturivissä, silmät loistaen ahdistuksesta, jota hän yritti peittää puremalla huultaan. Ja kun hän näki Lourdesin tulevan sisään, hän tervehti häntä pienellä kädellä eleellä, joka kertoi kaiken, mitä ääni ei tarvinnut sanoa. Gerardo oli toisella puolella puvuntakissa ja solmiossa olevan asianajajan kanssa ja Hilda hänen vieressään, mutta hänen kasvojensa ilme ei ollut enää yhtä luottavainen kuin ennen. Hän katsoi paikalla olevaa ihmismäärää ja Lourdes näki hänen nielevän sylkeä, koska oli yksi asia pelotella yksinäistä naista tilan pihamaalla ja täysin toinen asia kohdata kokonainen yhteisö oikeuden tilassa. Tuomari oli keski-ikäinen, laiha ja vakava mies, pyöreät silmälasit ja ilme, joka ei osoittanut kärsivällisyyttä teatterille. Hän avasi istunnon lyhyellä muodollisuudella ja käski Gerardun asianajajan esittää syytöksen. Mies puhui noin 20 minuuttia monimutkaisella kielellä, jolla hän yritti tehdä yksinkertaisesta asiasta vaikean, väittäen epäselvyyttä jaosta, varallisuuden väärinkäyttöä ja Lourdesin kyvyttömyyttä hallita omaisuutta yksin. Hän käytti suuria sanoja piilottaakseen pienen totuuden. Gerardo halusi sitä, mikä ei ollut hänen, ja käytti lakia tekosyynä ottaakseen sen, mitä säädyllisyys ei sallinut. Sitten oli Lourdesin vuoro. Hän nousi jaloilla, jotka tärisivät sisältä, mutta eivät ulkoa. Hän käveli eteenpäin ja alkoi puhua sellaisen ihmisen äänellä, jolla ei ole tapana pitää puheita, mutta jolla on tapana puhua totuutta. Hän kertoi kaiken alusta alkaen. Hän kertoi 33 vuoden avioliitosta, Osvaldon kuolemasta, siitä, kuinka hänen perheensä ilmestyi ennen kuin ruumis oli edes jäähtynyt, haluten jakaa sen, mitä oli jäljellä, kuin sotasaaliin. Hän kertoi notaari Pereiran tekemästä laillisesta jaosta, rahoista, jotka olivat hänen oikeutetusti päätöksestä ostaa maatila, koska se oli ainoa tilaisuus elämässään omistaa jotain aidosti omaa. Hän kertoi tilan tilasta, jonka hän oli löytänyt, ja siitä työstä, jota hän oli tehnyt muuttaakseen sen ihmisten paikaksi, käsistään, jotka vuotivat verta siivotessaan, öistä, jotka hän oli nukkunut vanhalla patjalla, yksinäisyydestä, joka oli melkein nielaissut hänet kokonaan ennen kuin Doña Carmen ilmestyi maissileivän ja ihmisyyden kanssa. Ja kun hän oli lopettanut puhumisen, hiljaisuus kirkossa oli niin tiheä, että saattoi kuulla jokaisen penkillä istuvan ihmisen hengityksen. Tuomari kutsui todistajat. Yksi kerrallaan. Ihmiset menivät eteenpäin kertomaan, mitä tiesivät. Don Teodoro esitti asiakirjat ja vahvisti, että kauppa oli laillinen, ilman epäselvyyksiä, jotka oikeuttaisivat sen mitätöinnin. Doña Carmen kertoi tilan tilasta, kun Lourdes oli saapunut, ja muutoksesta, jonka hän oli todistanut omin silmin viikko toisensa jälkeen, työ toisensa jälkeen. Don Tertuliano vahvisti, että Lourdes oli rehellinen kauppias ja ettei hän ollut koskaan jättänyt velkojaan maksamatta. Päinvastoin, hän maksoi ennen määräaikaa, kun pystyi. Antenor kertoi työstään tilalla ja Lourdesin luonteesta, että hän oli aina ollut selvä siitä, mitä pystyi ja mitä ei pystynyt maksamaan, ja että hän täytti jokaisen sopimuksen sellaisen ihmisen vakavuudella, joka arvosti sanaa enemmän kuin mitään paperia. Ja sitten lopuksi.
Nainen, jota Lourdes ei tuntenut, pyysi puheenvuoroa. Hän oli eräs rouva lähikylästä, joka sanoi ostavansa Lourdesin teetä ja vihanneksia torilta, ja että tuo nainen oli tehnyt enemmän yhteisön hyväksi muutamassa kuukaudessa kuin ihmiset, jotka olivat asuneet siellä vuosikymmeniä. Hän sanoi, että Lourdes oli opettanut hänelle, kuinka tehdä minttuteetä miehensä unettomuuteen, että hän oli antanut hänelle korianterin siemeniä, kun hänellä ei ollut rahaa ostaa, ja että jos tuomari veisi tämän tilan tältä naiselta, hän veisi paljon enemmän kuin maata ja seiniä. Hän veisi toivon kaikilta niiltä, jotka uskoivat, että rehellinen työ vielä merkitsi jotain tässä maailmassa. Tuomari pyysi taukoa ja poistui kirkosta lähes tunniksi. Kun hän palasi, hänen ilmeensä ei ollut muuttunut. Hän oli edelleen vakava ja harkitseva, mutta hänen silmissään oli jotain erilaista, mitä Lourdes ei osannut nimetä. Hän istuutui, korjasi silmälasejaan ja alkoi puhua selkeällä äänellä, joka ulottui kirkon perälle ilman, että tarvitsi huutaa. Hän sanoi analysoineensa kaikki esitetyt asiakirjat ja että Lourdesin tekemä maatilan osto oli täysin laillinen, tehty oikeutetusti saamillaan varoilla, asianmukaisesti rekisteröity pätevän notaarin toimesta. Hän sanoi, että epäselvyysväite ei saanut tukea mistään asiakirjasta tai esitetystä tosiasiasta ja että päinvastoin selväksi tuli yritys käyttää oikeusjärjestelmää painostus- ja pelotteluvälineenä kansalaista vastaan, joka käytti oikeutettua omistusoikeuttaan. Tuomio oli suora. Gerardun vaade todettiin perusteettomaksi ja hänet tuomittiin maksamaan oikeudenkäyntikulut. Tuomari lisäsi, katsoen suoraan Gerardoa sellaisella vakavuudella, että mies käpertyi penkkiinsä, että yritykset pelotella ja painostaa haavoittuvaa henkilöä ovat vakavia tekoja, ja että jos olisi minkäänlaista uutta painostusyritystä Lourdesia vastaan, hän henkilökohtaisesti varmistaisi, että seuraukset olisivat suhteessa teon vakavuuteen. Seuraava hiljaisuus kesti vain sekunnin ennen kuin koko kirkko räjähti aplodeihin. Naiset taputtivat kyyneleet silmissään, miehet nyökkäsivät hyväksyvästi, Rita hyppäsi penkiltä ja juoksi halaamaan Lourdesia niin voimakkaasti, että he olivat melkein kaatuneet molemmat lattialle. Doña Carmen itki ilman häpeää, pyyhkien silmiään samalla keittiöliinalla, jolla oli todennäköisesti kääritty maissileipää sinä aamuna. Antenor seisoi siellä punasilmäisenä ja leveämpi hymy kasvoillaan kuin Lourdes oli koskaan nähnyt hänellä. Hymy, joka oli kaikkien sanojen arvoinen, joita hän ei koskaan sanoisi, koska hänen ei tarvinnut. Gerardo poistui kirkosta katsomatta ketään. Hilda hänen takanaan ja asianajaja jo pakkaamassa papereita sellaisella kiireellä kuin haluaisi etäisyyttä kyseisestä paikasta. Lourdes ei koskaan kuullut hänestä enää. Sanotaan, että hän palasi kaupunkiin eikä koskaan enää puhunut aiheesta. Ehkä häpeästä, ehkä pelosta, ehkä siksi, että hän lopulta ymmärsi, että on asioita, joita raha ei osta, ja ihmisiä, joita painostus ei murra. Lourdes palasi tilalle sinä iltapäivänä, sydän niin kevyt, että tuntui kuin hän olisi pudottanut selästään painon, jota hän oli kantanut Osvaldon hautajaisista lähtien. Hän astui sisään portista, joka oli nyt tukeva ja kaunis. Hän käveli puhtaalla pihamaalla, jossa kukat loistivat auringon viimeisissä väreissä. Hän käveli vihreän ja tuoksuvan puutarhan ohi. Hän silitti bonanzaa, joka märehti ruohoa sellaisella rauhallisuudella, kuin ei olisi koskaan murehtinut tuomarin päätöksestä. Ja hän astui sisään taloon, joka tuoksui kahville ja ihmisten elämälle. Hän istuutui kuistille ja katseli horisonttiin, jossa taivas oli maalaantumassa oranssin ja purppuran väreihin. Ja hän ajatteli Fermiiniä, vanhaa miestä, joka oli rakastanut tätä maata koko elämänsä ja kuollut näkemättä sen kukkivan uudelleen. Hän ajatteli, että ehkä hän katsoi jostain. Ehkä hän hymyili sellaisella tavalla, jolla maanviljelijämiehet hymyilevät ollessaan tyytyväisiä enemmän silmillään kuin suullaan. Ja hän mumisi hiljaa kiitoksen, joka oli hänelle, Jumalalle, maalle, kaikelle, mikä oli salaliitossa, asettaakseen hänet juuri siihen hetkeen. Seuraavat kuukaudet olivat rauhassa, jota Lourdes ei tiennyt olevan olemassa. Rauhaa, joka koostui työstä
ja rutiinista. Aamuista puuliedellä, iltapäivistä puutarhassa, öistä kuistilla kuunnellen krikettejä ja tuulta kertomassa samoja vanhoja tarinoita, joita he olivat kertoneet ennen kuin kukaan oli astunut tälle maalle. Puutarha kasvoi ja täytti melkein koko tontin perän järjestelmällisillä penkeillä, jotka Fermin olisi tunnistanut omikseen, jos hän olisi voinut nähdä ne. Lourdes alkoi myydä paitsi oman kylänsä torilla, myös lähikylissä, kuljettaen tuotteita laatikoissa, jotka Antenor oli tehnyt mittatilaustyönä, jotta ne sopisivat kärryyn, jonka naapuri oli lainannut joka viikko. Bonanzan juusto tuli alueen tavaramerkiksi, ja ihmiset tilasivat sitä kaukaa, koska he olivat kuulleet sen olevan erilainen kuin mikään muu. Ja Lourdes huomasi, että hänellä oli taito tehdä myös kajetaa, kermaista ja tummaa kajetaa, jota hän myi lasipurkeissa, jotka hän pesi ja käytti uudelleen sellaisella huolella, kuin ei hukannut mitään. Talo sai toisen maalikerroksen, tällä kertaa sinisellä raidalla alareunassa, jonka Rita oli valinnut ja auttanut maalaamaan, tahraten enemmän omaa naamaansa kuin seinää, mutta nauraen sellaisella ilolla, joka tarttui jopa Bonanzaan laitumella. Hän sai keittiöön hyllyjä, jotka Antenor oli tehnyt puusta täydellisellä liitoksella, ilman yhtään naulaa, puhdasta puusepäntyötä sellaiselta, joka kunnioitti puuta elävänä olentona. Hän sai yrttitarhan, jonka Lourdes oli istuttanut muutamasta irrallisesta muistiinpanosta Ferminin muistikirjoista. Minttua, pujo, sitruunaruohoa, kamomillaa, rosmariinia, kasveja, jotka kasvoivat runsaina ja joita Lourdes oppi kuivaamaan ja pakkaamaan kangaspusseihin, joita hän myi torilla teenä. Kylän naiset alkoivat etsiä häntä pyytäen neuvoja, mikä yrtti sopii mihinkin. Ja Lourdes jakoi tietonsa samalla anteliaisuudella kuin maa jakoi hänelle, veloittamatta liikaa, pitämättä salaisuuksia keneltäkään, joka tarvitsi. Antenor ja Lourdes tulivat lähemmäksi toisiaan tavalla, jota kumpikaan ei ollut suunnitellut eikä kumpikaan yrittänyt estää. Hän ilmestyi joka päivä, ei enää tekosyyllä työstä, vaan luonnollisesti kuin joku, joka kuului siihen paikkaan, yhtä paljon kuin aita, kukat ja lempeä lehmä, joka ammui aikaisin aamulla. Hän toi pieniä asioita, jotka tekivät suuren eron. Uusi koukku kattilan ripustamiseen, leikkuulauta hyvän puun ylijäämästä, jakkarapenkki pihamaalle, jonka hän ojensi ilman seremonioita sanoen, että se oli, tai hän ei jäisi seisomaan ykan kuorimisen aikana. Ja Lourdes odotti häntä joka iltapäivä huolellisemmin, kuin tarpeen oli kahvia ja huolella laitettu tukka ennen kuin hän saapui. Mitä hän teeskenteli olematta huomaamatta, mutta mitä Doña Carmen huomasi kaukaa ja kommentoi sellaisella hymyllä, joka tietää sellaisia asioita. Eräänä joulukuun iltana, tähtiä täynnä olevalla taivaalla ja edessä olevan aidan viereen istutetun jasmiinin tuoksussa, Antenor sanoi sen, minkä he molemmat olivat tienneet kuukausia, mutta kumpikaan ei ollut tarpeeksi rohkea sanomaan. Hän sanoi rakastavansa häntä tavalla, jolla hän oli luullut, ettei enää koskaan tuntisi ketään Alchira jälkeen, että hän heräsi ajatellen käydä tilalla ja nukahti muistellen kuistilla käytyjä keskusteluja, ja että jos hän haluaisi jäädä sinne. Ei vieraana, ei työntekijänä, vaan kumppanina. Sellaisena, joka kävelee vieressä vetämättä tai työntämättä, joka kantaa yhdessä kun paino painaa ja joka on kiitollinen, että hänellä on joku, jonka kanssa jakaa polku. Hän ei pyytänyt avioliittoa, ei tehnyt suurta lupausta, koska he molemmat olivat jo tarpeeksi vanhoja ja kokeneita tietääkseen, että tärkeät lupaukset ovat niitä pieniä, niitä, jotka täytetään joka päivä ilman yleisöä. Lourdes kuunteli sydän pamppaillen ja vastasi rehellisyydellä, jonka hän oli oppinut arvostamaan enemmän kuin mitään muuta siinä tilassa. Hän sanoi rakastavansa myös häntä, luottavansa häneen tavalla, jolla ei juuri ketään muuta luottanut, että hänen läsnäolonsa oli ollut parannus vaikeina päivinä ja juhla hyvinä, mutta hän sanoi myös pelkäävänsä, vanhaa pelkoa vapauden menettämisestä, jonka hän oli niin tuskallisesti valloittanut. Pelkoa siitä, että hänestä tulisi taas nainen, joka eli toisen ehdoilla. Pelkoa siitä, että rakkaus veisi häneltä sen, minkä yksinäisyys oli palauttanut. Antenor kuunteli kaiken keskeyttämättä
ja otti sitten hänen kätensä noilla valtavilla käsillään, jotka osasivat olla helliä tarvittaessa. Hän sanoi ymmärtävänsä jokaista sanaa, ja ettei hän halunnut muuttaa hänessä mitään, koska juuri hän, sellaisena kuin oli saanut hänet haluamaan jäädä, että talo oli hänen, maa oli hänen, päätökset olivat hänen, ja että hän oli siellä lisätäkseen, ei koskaan vähentääkseen. Ja Lourdes uskoi häntä, koska hänen sanoillaan oli sama paino ja sama lujuus kuin hänen käsillään, kun ne kokosivat puuta ilman nauloja, varmoina itsestään, ilman tarvetta raaalle voimalle. Antenor jäi hitaasti, kuten kaikki mikä oli totta siinä tarinassa. Ensin yksi yö, sitten viikonloppu, sitten hänen työkalunsa ilmestyivät eteiseen ja hänen paitansa pyykkinarulle Lourdesin mekkojen viereen. Ja eräänä päivänä Doña Carmen totesi luonnollisesti, että tilalla oli jo 2 omistajaa ja että oli jo aika Antenorin lopettaa teeskentely, että hän asui vielä kylässä. Molemmat nauroivat kypsien ihmisten naurulla, jotka tietävät onnen eivät tarvitse ilotulitteita, vaan vain läsnäoloa ja pysyvyyttä. Rita sai oman huoneen talosta, pienen huoneen, jonka Lourdes oli alun perin järjestänyt ja jossa oli nyt kukallinen verho, hylly kirjoilla, joita Lourdes osti käytettyjen torilta, ja uusi patja, jonka Antenor toi kaupungista kärryillä. Doña Carmen hyväksyi tyttärensä asumaan sinne, koska hän tiesi, että Lourdes huolehtisi hänestä kuin omasta tyttärestään. Ja Rita kukoisti tuossa tilassa kuin puutarhan kasvit, tilaa kasvaa ja ihmisiä opettamaan ja sellaista hellyyttä, joka ei vaadi mitään vastineeksi muuta kuin hyväksyntää. Eräänä sunnuntai-iltapäivänä, melkein vuosi sen jälkeen, kun Lourdes oli saapunut tilalle tuon kuluneen matkalaukun ja olkalaukun kanssa, hän istui eteisessä Antenorin vieressä, molemmat katsoivat pihaa, kun Rita leikki laskien kukkia edessä olevasta kukkapenkistä. Bonanza märehti rauhallisesti laitumella. Aurinko laski maalaten taivaan sellaiseksi kullaksi, jonka Lourdes jo tunsi ulkoa, saman kullaksi, joka oli toivottanut hänet tervetulleeksi ensimmäisenä päivänä. Ja maissileivän tuoksu tuli keittiöstä, koska Doña Carmen oli ilmestynyt aamulla reseptin ja tutun itsepäisyytensä kanssa. Lourdes katsoi kaikkea sitä ja tunsi rintansa täyttyvän jostakin, mikä ei mahtunut mihinkään sanaan. Valkoinen talo sinisellä reunalla, Antenorin tekemät puuikkunat, kaiken väriset kukat, vihreä puutarha takana, ilmasta tuoksuvat yrttitarha, tyttö nauramassa pihalla, hiljainen mies vieressä, joka oli enemmän läsnäolo kuin mikään melu. Kaikki tämä oli syntynyt hylätystä maapalasesta, jota kukaan ei halunnut, 55-vuotiaasta naisesta, johon kukaan ei uskonut kykeneväksi, päätöksestä, jota kaikki kutsuivat hulluudeksi. Antenor kysyi, mitä hän ajatteli, ja Lourdes vastasi ajattelevansa Ferminia, vanhaa miestä, joka rakasti tuota maata yksin koko elämänsä, ja kuoli uskoen, että hänen unelmansa kuolisi hänen mukanaan. Hän ajatteli, että ehkä hän oli oikeassa muistiinpanossa, että maa ei anna periksi sille, joka ei anna periksi sille, ja että ehkä Jumalalla on outo tapa järjestää asioita yhdistämällä ihmisiä, jotka tarvitsevat paikan, joka tarvitsee ihmisiä oikealla hetkellä, vaikka tie sinne olisi täynnä tuskaa ja epäilystä ja öitä, jotka tuntuvat päättymättömiltä. Ja juuri sillä hetkellä, auringonlaskun aikaan ja koko maailman näyttäessä olevan rauhassa, Lourdes näki hahmon seisovan portilla. Se oli noin 40, vuotias nainen, hoikka, väsyneet silmät ja pieni matkalaukku kädessä. Hän seisoi siinä tietämättä, astuisiko sisään tuossa kyyristyneessä asennossa sellaisen, joka on jo saanut niin monta torjuntaa elämässään, että ei enää edes voi pyytää myöntymistä. Lourdes tunnisti tuon asennon samassa hetkessä, koska hän oli kantanut sitä omassa kehossaan vuosia. Sitä tapaa tehdä itsensä pieneksi mahtuakseen muiden jättämiin tiloihin, pyytää anteeksi olemassaoloaan, uskoa, ettei ansainnut paikkaa, nousi tuolilta ja käveli portille hitaasti, koska tuon naisen tarvitsi tuntea, ettei hän häirinnyt. Hän pysähtyi hänen eteensä ja näki tuntemattoman silmissä saman, jonka oli nähnyt peilissä vuotta aiemmin, pelon sekoittuneena viimeiseen toivon säikeeseen, jonka ihminen kätkee syvälle rintaansa, kun mitään muuta ei ole jäljellä.
Nainen kysyi hiljaisella äänellä, oliko tämä tilan omistajan koti? Oliko totta, että hän otti vastaan apua tarvitsevia? Oliko siellä nurkkaus, jossa hän voisi viipyä muutaman päivän sopeutuessaan? Lourdes avasi portin kokonaan ja sanoi, että tulisi sisään, että keittiössä oli kuumaa kahvia, että huoneessa oli sänky ja puhdas lakana, että työtä oli sille, joka sitä halusi, ja että kukaan siellä ei kysyisi, mistä hän tuli tai mitä hänelle oli tapahtunut, koska kaikilla, jotka astuivat tuolle maalle, oli tarina, eikä mikään tarina ollut raskaampi kuin mitä sen kantavan harteiden kestävyys salli pienellä avulla. Nainen astui sisään, ja Lourdes tunsi sillä hetkellä sulkeutuvan ympyrän painon ja kauneuden. Hän oli tullut sinne yksin, paeten ihmisiä, jotka halusivat ottaa häneltä hänen olemuksensa, ja nyt hän avasi oven jollekin, joka pakeni samaa. Tila, jota kukaan ei halunnut, oli muuttunut kodiksi sille, joka sitä eniten tarvitsi, ja nainen, johon kukaan ei uskonut kykeneväksi, oli muuttunut turvapaikaksi sille, jolla ei enää ollut yhtään. Yöllä, sen jälkeen kun nainen oli käynyt suihkussa, syönyt ja nukahtanut huoneeseen sellaisen uupumuksen vallassa, joka tuntee vihdoin olevansa turvassa, Lourdes meni ulos eteiselle ja jäi katsomaan tähtiä. Niitä oli tuhansia, siroteltuna maaseudun pimeälle taivaalle, kuin siemeniä, jotka antelias käsi oli heittänyt maahan huolehtimatta laskemisesta. Antenor tuli ja istui viereen sanomatta mitään, vain jäi siihen. Ja he jakoivat hiljaisuuden samalla tavalla kuin jakoivat kaiken muunkin, kunnioituksella ja kiitollisuudella siitä, että vieressä oli joku. Lourdes ajatteli Osvaldoa eikä tuntenut enää tuskaa. Hän tunsi lempeää kaipuuta. Sellaista, joka ei enää satuta, joka muuttuu hiljaiseksi seuraksi, jota kantaa painottomasti. Hän ajatteli, että hän olisi ylpeä, että hän tiesi aina hänen olevan vahvempi kuin hän antoi ymmärtää ja että jos hän olisi elänyt pidempään, hän ei ehkä olisi koskaan löytänyt sitä, koska joskus löytää oman voimansa vasta silloin, kun kukaan muu ei ole enää vahva hänen tilallaan. Bonanza myhähti hiljaa laitumella, ikään kuin olisi ollut samaa mieltä, ja Lourdes hymyili pimeässä, koska tuolla lehmällä oli enemmän viisautta kuin puolella ihmisistä, jotka hän oli tavannut elämässään. Tila jatkoi kasvamistaan tuon päivän jälkeen. Muita naisia tuli kuukausien aikana, jotkut viipyivät viikkoja, toiset pidempään. Lourdes otti kaikki vastaan samalla kahvikupilla ja samalla lauseella, että siellä oli tilaa ja työtä sille, joka sitä halusi. Hän opetti kylvämään, korjaamaan, tekemään juustoa, kuivaamaan yrttejä teeksi, ompelemaan, hoitamaan maata käsillä ja ihmisiä kärsivällisyydellä. Ja jokainen nainen, joka lähti sieltä, lähti erilaisena kuin oli tullut, kokonaisempana, vahvempana, enemmän sellaisena kuin oli aina ollut, mutta ei koskaan saanut olla. Maailman unohtamasta kiinteistöstä tuli alueen referenssi, Doña Lourdesin tila, jossa maa antaa kaikkea eikä kukaan lähde tyhjin käsin, jossa lehmä nimeltä Bonanza laiduntaa rauhallisesti ja tyttö nimeltä Rita juoksee kukkapenkkien välissä oppien jokaisen kasvin nimen, jossa mies nimeltä Antenor rakentaa käsillään sitä, mitä sydän piirtää, ja jossa 55-vuotias nainen osoitti, että uudelleen aloittamisella ei ole vanhenemispäivää, että elämä ei lopu, kun maailma sanoo sen loppuneen. Ja että todellinen perintö ei ole se, mitä saa, vaan se, mitä tekee sillä, mitä on saanut. Ja kun Lourdesilta kysyttiin, miten hän oli sen saavuttanut, miten hän oli muuttanut hylätyn tilan niin eloisaksi paikaksi, hän vastasi aina samoin sillä rauhallisella hymyllä, joka on löytänyt salaisuuden, joka ei ole mikään salaisuus. Hän sanoi, että se oli päivä kerrallaan, lapionisku kerrallaan, siemen kerrallaan, katsomatta taaksepäin, kiirehtimättä perille, luottaen siihen, että maa vastaa, kun ei väsy kysymästä, ja että kukaan ei tee mitään yksin, vaikka aloittaisikin yksin. Aina ilmestyy Doña Carmen maissileivän kanssa, Antenor työkalupussin kanssa, Rita uteliailla silmillä. Aina ilmestyy joku, koska Jumala ei jätä yksin sitä, joka uskaltaa yrittää, hän vain odottaa,
että antaa ensiaskeleen näyttääkseen, että tie oli jo siellä koko ajan odottaen kuljettamista. On paikkoja, joita emme löydä sattumalta. Joskus ne löytävät meidät juuri silloin, kun meidän on löydyttävä. Lourdes ei ostanut vain maata ja seiniä. Hän osti mahdollisuuden löytää, kuka hän aina oli, mutta ei koskaan voinut olla. Ja kun hän kunnosti tuon unohdetun tilan, hän ei vain antanut eloa hylätylle paikalle, vaan osoitti, että jokaisella uudella alulla, kuinka mahdottomalta se näyttäisikin, on sisällään muodonmuutoksen siemen. Että todellinen perintö ei ole siinä, mitä saamme, vaan siinä, mitä päätämme tehdä niillä. Se ei ole tuskan pakenemisessa, vaan sen keskelle kylvämisessä jotain, joka tuottaa hedelmää. Ja ennen kaikkea se on ymmärtämisessä, että emme ole koskaan niin yksin kuin luulemme, että aina on joku valmis tukemaan sitä, joka uskaltaa ottaa ensiaskeleen, sinnitellä, kun kaikki näyttää menetetyltä, uskoa, että aikaa on vielä. Lourdes rakensi paljon enemmän kuin kodin. Hän rakensi voiman, sitkeyden ja uusien mahdollisten alkujen perinnön. Ja tuo perintö elää edelleen jokaisessa ihmisessä, joka päättää ansaitsevansa enemmän, pystyvänsä enemmän, olevansa enemmän kuin olosuhteet yrittivät saada hänet uskomaan. Kiitos paljon, että katsoit tämän videon loppuun asti. Arvostan vilpittömästi jokaista sekuntia, jonka vietit täällä kanssani. Juuri nyt etenemme varmasti kohti ensimmäistä suurta tavoitettamme. 1-0 tilaajaa. Jos kertomani tarinat koskettivat sinua edes vähän, tuethan minua ja painat tilaa -painiketta. Jokainen tilaus on minulle voimakas virike jatkaa kirjoittamista ja uusien, arvokkaiden tarinoiden jakamista kanssanne. Nähdään seuraavalla videolla.